Aurinko oli jo laskemassa vaarojen taakse, kun Matti keskeytti työnsä kasvimaalla. Kuokka jäi hetkeksi ilmaan, vain sekunniksi. Tarkalleen sen ajan, minkä kesti hänen oivaltaa tyttärensäkin pysähtyneen. Lapio unohtuneena käteen, katse kiinnitettynä pihaporttiin. Isä, onko tuolla joku? Matti kohotti kasvonsa hitaasti ja näki yksinäisen naisen seisovan keskellä sisääntuloa, menemättä sisään, tulematta ulos, kutsumatta, vanha matkalaukku kädessään, sellainen kulunut nahkalaukku metallilukolla ja raskas reppu selässään. Suuri ja pyöreä vatsa työnsi ulos vaaleanpunaista kukkamekkoa, ikään kuin se ei enää mahtuisi sisään. Hän ei huutanut, ei vilkuttanut, ei tehnyt mitään, vain seisoi ja katsoi heitä molempia kasvoillaan väsymys, joka ei ollut vain ruumiillista, vaan sen väsymystä, joka on kulkenut liian pitkälle, kantaen liikaa asioita liian kauan. Matti iski kuokan maahan, pyyhki kätensä työhousuihinsa, hengitti syvän nenän kautta ja käveli pihaportille tavalliseen tapaansa levein ja raskain askelin. Hän tunsi tyttärensä takertuvan kylkeensä jo ennen kuin oli ottanut 3 askelta. Liisalla oli tapana ilmestyä äänettömästi ja takertua häneen, kun hän ei tiennyt mitä odottaa. Matti laski kätensä tytön olkapäälle kävellessään. Liisa antoi. Lähemmäksi tullessaan nainen selkeni. Hän oli nuori, nuorempi kuin Matti odotti. Hän oli parikymppinen, ehkä nuorempikin. Tummanruskeat hiukset olivat auki, pitkät, muutama suortuva liimautuneena, otsaan iltapäivän kuumuudesta. Mekko oli yksinkertainen, kukkakuvioinen, tiukka vatsan kasvaessa. Jaloissa oli matalat sandaalit, jotka olivat nähneet parempiakin päiviä. Hänen polvissaan, sääressään ja matkalaukun kahvassa oli pölyä. Hän oli kävellyt pitkän matkan tuossa tilassa. Matti pysähtyi noin 2 metrin päähän. Liisa jäi hieman taakse, isänsä käsivartta vasten puristautuneena, katsoen naista sillä pienellä ja intensiivisellä tarkkaavaisuudella, johon vain 10-vuotiaat lapset pystyvät, ikään kuin he lukisivat sivua, jota aikuiset eivät vielä nähneet. Nainen ei kääntänyt katsettaan, hänen kasvoillaan oli ylpeyttä. Kaikesta väsymyksestä ja tilanteesta huolimatta hän katsoi suoraan Mattia, pyytämättä anteeksi läsnäoloaan. Hyvää iltapäivää, Matti sanoi. Ääni oli hiljaisempi kuin hän tarkoitti. Hyvää iltapäivää, herra, nainen vastasi. Ja sitten kiertelemättä, kaunistelematta, sen kummemmin asiaa kiertämättä kuin oli tarpeen, hän sanoi sanottavansa. Jos päästät minut jäämään, minä teen ruokaa. Matti oli hiljaa. Tuuli kulki kolmikon välistä. Pihapiirissä yksi kanoista kotkotti. Aurinko jatkoi laskuaan vaarojen taakse, ikään kuin tällä hetkellä ei olisi ollut mitään painoa. Matti katsoi häntä, suurta vatsaa, vanhaa laukkua, pölyisiä polvia, kasvoja, jotka eivät anoineet, mutta eivät myöskään teeskennelleet, että kaikki oli hyvin. Hänen sisällään vastaus oli jo muotoutunut. Se oli vastaus, jonka jokainen järkevä mies antaisi. Minulla ei ole tilaa. Se ei ole minun vastuullani. Minulla on tytär kasvatettavana. Oikeudenmukaisia sanoja, jotka hän voisi sanoa ja nukkua rauhallisesti. Hän avasi suunsa ja katsoi sitten naisen kasvoja vielä kerran. Ei ollut kyyneltä, ei draamaa. Siinä oli vain nainen, joka oli saavuttanut rajansa sille, mitä yksin voi kantaa, ja joka silti oli ollut tarpeeksi ylpeä tarjotakseen työtä hyväntekeväisyyden pyytämisen sijaan. Minä teen ruokaa. Matti tunsi jotain liikkuvan rinnassaan. Se ei ollut helppoa sääliä, se oli tunnistamista. Sellaista, mitä vain se, joka on kantanut liikaa painoa, voi nähdä toisessa. Hän katsoi Liisaa. Tyttö katsoi naista. Hänen kasvoillaan ei ollut pelkoa, vaan uteliaisuutta ja jotain muuta, jolle Matti ei osannut antaa nimeä sillä hetkellä. Matti kääntyi takaisin Ainoa kohti. Mikä sinun nimesi on? Nainen räpäytti silmiään, ikään kuin ei olisi odottanut kysymystä. Aino. Matti oli vielä hetken hiljaa, sitten astui sivuun ja avasi puisen pihaportin kädellään. Tule, hän sanoi. Vain niin. Aino katsoi häntä hetken, ikään kuin hänen olisi pitänyt varmistaa, että oli kuullut oikein. Sitten hän otti laukun 2 kädellä, asetti repun olalleen ja astui sisään. Liisa peruutti askeleen, katseli naisen menevän ohi. Matti sulki pihaportin hänen perässään ja alkoi kävellä kohti taloa. Kolmikko kulki yhdessä soratietä äänettöminä. Aurinko katosi kokonaan vaarojen taakse ja tila, joka oli vuosikaudet tuntenut vain 2 parin askeleet, kuuli ensimmäistä kertaa 3. äänen. Talo ei ollut suuri, mutta se oli Matin isän rakentama, Matin parantama, heidän 2, Matin ja Liisan,
ylläpitämä heidän voimillaan. Rapattuja tiiliseiniä, tumma savikatto, etukuisti 2 keinutuolilla, joiden käsinojat olivat kuluneet käytöstä. Vino vanha kuusi vasemmalla puolella, johon Liisa oli kiivennyt 6-vuotiaasta asti, isän kielloista huolimatta. Sisältä talo oli siisti, järjestetty, siinä oli sen huolellisuus, joka on oppinut tekemään asioita ilman opetusta, mutta siinä oli myös se tietty hiljaisuus, joka on taloissa, joista puuttuu joku. Se ei ollut meluisa hiljaisuus, se oli hiljainen tyyppi, sellainen, jonka huomaa vasta kun lakkaa liikkumasta, sellainen, joka asuu nurkissa, illallisaikaan, päivän lopussa, kun tehtävät ovat ohi eikä ole enää mitään muuta tekemistä kuin olla olemassa. Matti avasi oven ja astui sisään ensin. Takaa huone on tyhjä, hän sanoi katsomatta taakseen. Siinä on sänky, vaatekaappi. Ei paljon, se on enemmän kuin tarvitsen, Aino vastasi. Ääni oli hiljainen, mutta vakaa. Matti kulki olohuoneen poikki äänettömästi ja meni keittiöön hakemaan lasillisen vettä, kaivovettä raikasta hyvää. Hän palasi ja laski sen pöydälle ilman seremonioita. Juo. Aino laski laukun maahan, otti repun olaltaan helpottuneen näköisesti ja otti lasin 2 kädellä. Hän joi hitaasti. Sulki silmänsä sekunnin ajaksi. Matti tarkkaili tahtomattaan. Liisa oli jäänyt keittiön ovelle, nojaten puuhun, kädet ristissä, tavan, jonka hän oli perinyt isältään huomaamattaan, katsellen naista sillä laskelmoidulla hiljaisuudella, jolla lapsi ei ole vielä päättänyt, mitä ajatella. Aino laski lasin ja näki tytön, hymyili. Vain vähän. Tarpeeksi. Oletko sinä Liisa? Hän kysyi. Tyttö ei vastannut heti, sitten varovasti. Miten rouva tietää nimeni? Isäsi puhui tuolla ulkona. Aino sanoi. Kun hän oli avaamassa pihaporttia, hän sanoi, jää tänne, Liisa. Tyttö katsoi isänsä. Matti kohautti olkapäitään hieman, ikään kuin vahvistaen, tahtomattaan. Liisa laski käsivartensa alas, ei sanonut mitään, mutta poistui ovelta ja meni istumaan olohuoneen tuoliin, josta hän näki keittiön olematta itse siellä, tarkkaili edelleen, mutta hieman lähempää. Sinä iltana Aino teki ruokaa. Komeroon ei ollut jäänyt paljon, tomaatteja, sipulia, valkosipulia, pala lihaa, jonka Matti oli jättänyt sulamaan puolen päivän jälkeen, ilman suurempaa aikomusta. Papuja, jotka olivat vielä liottamassa, riisiä, jauhoja, mutta mitä tuosta puuhellasta sinä iltana tuli, oli enemmän kuin Matti odotti. Tuoksu täytti talon eri tavalla. Ei niin, ettei Matti olisi osannut tehdä ruokaa, hän osasi. Hän teki sen, mikä oli tarpeeksi, sen, mitä Liisa tarvitsi. Mutta siinä ruoan tuoksussa oli jotain erilaista, pyöreämpää, täyteläisempää, ikään kuin mausteet olisivat tienneet jotain, mitä hän oli unohtanut. Liisa seisoi keittiön kynnyksellä jonkin aikaa, teeskennellen olevansa menossa ohi. Sitten hän pysähtyi hetkeksi. Sitten nojasi ovenpieleen. Onko teillä laakerinlehtiä? Aino kysyi kääntymättä. Onko? Matti vastasi olohuoneesta. Yläkaapissa, suolan takana. Minä haen, Liisa sanoi, ennen kuin kukaan edes pyysi. Hän astui keittiöön, otti laakerin lehtipurkin ja antoi sen Ainon käteen. Aino kiitti vähäleisesti. Vain yksi, kiitos, Liisa, yksinkertaista, luonnollista, ikään kuin tyttö olisi jo kuulunut perheeseen. Ja Liisa palasi ovenpieleen, mutta tällä kertaa jäi keittiöön. Kolmikko illallisti yhdessä hiljaisuudessa. Se ei ollut epämukava hiljaisuus, se oli 3 ihmisen hiljaisuus, jotka eivät vielä tienneet, mitä toisilleen sanoa, mutta jotka eivät myöskään tunteneet tarvetta keksiä. Matti söi hitaasti. Ruoka oli hyvää, parempaa kuin hyvää. Hän ei sanonut siitä mitään, vain söi. Liisa söi tarkkaavaisemmin kuin tavallisesti. Tapansa kiinnittää huomiota makuun, katsoa lautasta ennen kuin vei haarukan suuhun, mitä hän ei tehnyt isänsä ruoan kanssa. Aino söi vähän, mutta söi. Hän piti kättään vatsallaan silloin tällöin, automaattinen ele, ikään kuin varmistaen, että kaikki oli kunnossa sisällä. Kun hän oli valmis, hän nousi tiskaamaan. Minä tiskaan, Matti sanoi. Herra on tehnyt työtä koko päivän, Aino vastasi. Minä hoidan tämän. Matti ei vastannut, antoi olla. Liisa jäi pöytään joksikin aikaa, pyyhkien sormella ruudullista pöytäliinaa. Sitten hän katsoi Ainoa, joka tiskasi selkä Mattia kohti, vatsa työntyen hieman tiskiä vasten. Kuinka kauan vielä menee, tyttö kysyi. Aino kääntyi hieman. Mihin, että vauva syntyy? Aino pysähtyi.
Sitten hymyili, tällä kertaa leveämmin, niin että hymy ulottui silmiin asti. Noin 3 viikkoa, ehkä vähemmän. Liisa nyökkäsi, oli hiljaa hetken. Onko se poika vai tyttö? En vielä tiedä. Minusta se on tyttö. Liisa sanoi vakavasti, kun ei olisi arvaillut, vaan päätellyt. Aino nauroi hiljaa. Ääni oli pehmeä, aito ja se kulki talon läpi, ikään kuin talo ei olisi oikein tiennyt, mitä sille tehdä. Olohuoneesta Matti kuuli, ei liikkunut. Hän katsoi yön pimeää ikkunaa, lampun heikkoa heijastusta lasissa, ei mihinkään erityiseen. Rinnassaan jokin oli hiljaa eri tavalla kuin aina ennen. Se ei ollut vielä rauhaa, ei. Se oli vain hiljaisuus yhdellä ihmisellä enemmän sisällä. Ja jostain syystä, jota hän ei ollut valmis ymmärtämään, se ei painanut, se painoi eri tavalla. Matti heräsi ennen aurinkoa kuten aina. Se oli tapa, joka ei tarvinnut herätyskelloa. Hänen kehonsa oli oppinut sen itse vuosien varrella. Tarkka hetki, jolloin pimeys alkaa vaalentua reunoilta, jolloin sirkat lakkaavat ja linnut eivät ole vielä aloittaneet. Se hiljainen väli yön ja päivän välillä, joka näytti olevan olemassa vain hänelle. Hän istuutui hitaasti sängyllä, pyyhkäisi kättään kasvoillaan, oli sekunnin pimeässä paikallaan, kuten teki joka aamu, ajattelematta mitään erityistä, vain antaen päivän tulla vähitellen. Sitten hän muisti, että takahuoneessa oli joku. Hän nousi varovaisemmin kuin tavallisesti, veti saappaat jalkaan äänettömästi, otti paidan oven takana olevasta naulasta ja meni kuistille ennen kuin sytytti valoa. Taivas oli tumman sininen aamunkoitossa, viimeiset tähdet yhä kirkkaina ylhäällä. Tila nukkui ympärillä, laidun hiljaa, eläinsuoja eläimineen paikallaan, kasvimaa, tumma ja matala massa-aidan lähellä. Vanha kuusi talon vieressä oli vinovarjo taivasta vasten. Matti seisoi hetken siinä, kuistilla, kädet taskuissaan. Hän mietti, mitä oli tehnyt edellisenä iltapäivänä. Hän ei katunut, mutta ei myöskään oikein tiennyt, mitä oli tehnyt. Hän oli avannut pihaportin tuntemattomalle, raskaana olevalle, yksinäiselle naiselle, tietämättä mistä hän tuli tai minne oli menossa. Hän oli antanut hänelle katon ja sängyn. Hän oli syönyt naisen valmistamaa ruokaa ja nyt tämä nukkui takahuoneessa vatsa, josta pian tulisi lapsi. Matti huokaisi syvään. Yksi asia kerrallaan hän ajatteli. Se oli ainoa tapa, jolla hän osasi kohdata mitä tahansa, mikä ei mahtunut hänen ymmärrykseensä. Hän laskeutui kuistin portaita ja meni hoitamaan eläimiä. Aurinko oli vasta nousesmassa, kun hän kuuli keittiön oven aukeavan. Hän oli eläinsuojassa, antamassa kanoille maissia, selkätaloon päin. Hän kuuli saranan narahduksen, sen takakäytävän oven tietyn narahduksen, jota hän ei ollut koskaan korjannut, koska oli tottunut ääneen. Hän käänsi kasvonsa olkapäänsä yli. Aino seisoi kynnyksellä, ohut hartiahuivi harteillaan aamun kylmyyden takia. Hiukset edelleen auki, hieman sotkuiset unen jäljiltä. Hän katseli ympärilleen etsien silmillään. Kun hän näki Matin eläinsuojassa, hän nyökkäsi kevyesti. Matti teki samoin. Aino astui keittiöön ja sulki oven. 2 minuuttia myöhemmin kahvin tuoksu alkoi tulla ikkunasta. Matti seisoi maissisäkki kädessään, katsoen kanoja, jotka nokkivat maata, eikä sanonut mitään kenellekään. Mutta kahvin tuoksu tuohon aikaan oli asia, jota hänellä ei ollut pitkään aikaan. Hän teki itse kahvia tietenkin, mutta teki sen vasta palattuaan eläinsuojasta. Kiireessä, liian kuumana juotavaksi heti, juoden sen seisaltaan lavuaarin ääressä ennen kuin otti kuokan. Se ei ollut sama asia. Oli jotain erilaista tulla paikalle ja kahvin olla jo valmiina. Hän ei osannut nimetä sitä, mikä se oli. Hän talletti ajatuksen samaan paikkaan, missä hän säilytti muutkin asiat, joita hän ei osannut nimetä, ja jatkoi työtään. Liisa heräsi kuten aina. Yhtäkkiä hänellä ei ollut aamulla uneliaisuutta. Se oli kuin katkaisin. Joko hän nukkui tai oli ylhäällä, ei välimaastoa. Hän istui sängyllä, laski jalkansa kylmälle lattialle ja oli sekunnin sillä kasvoilla, joka muistaa jotain. Sitten hänkin muisti. Hän nousi hitaasti, meni huoneen ovelle ja avasi sitä raolleen. Käytävä oli hiljainen, mutta keittiöstä kuului ääntä. Lusikan helähdys kupissa, kaapin narahdus, hellan hiljainen sihinä. Liisa seisoi raossa hetken, sitten meni vessaan, pesi kasvonsa, harjasi hiuksensa sormillaan, koska kampa oli laatikossa eikä hän halunnut pitää melua, ja meni keittiöön varpistaan. Aino oli selin häneen, hämmentäen jotain liedellä. Vedenkeitin oli jo pöydän reunalla. Pöydällä oli 3 kuppia, ei 2, ja lautanen sokerilla. Liisa pysähtyi ovelle.
Aino ei ollut kääntynyt, mutta sanoi, hyvää huomenta, Liisa. Tyttö rypisti otsaansa. Miten rouva tietää, että se olen minä? Isälläsi on saappaat. Aino vastasi kääntymättä. Et sinä? Liisa katsoi omia paljaita jalkojaan, väänteli kasvojaan hieman. Ei vihasta, vaan jostain yllätyksen ja inhon väliltä, kun hänet oli niin helposti paljastettu. Hän astui keittiöön ja istui tavalliselle tuolilleen, vasempaan, joka oli ikkunan edessä. Aino laittoi kupin hänen eteensä. Maitokahvia. Enemmän maitoa kuin kahvia, lämmintä. Liisa katsoi kuppia, sitten Ainoa, joka oli jo palannut lieden ääreen. Miten rouva tiesi, että minä pidän maidosta? En tiennyt, Aino sanoi yksinkertaisesti, mutta olet 10 vuotta, arvelin. Liisa oli hiljaa, otti kupin 2 kädellä ja joi kulauksen. Se oli hyvää. Hän ei sanonut sitä, mutta joi toisen kulauksen. Matti astui sisään takaovesta, kun aurinko oli jo kämmenenleveiden vaarojen yläpuolella. Hän kopisteli saappaitaan kynnyksellä karistanakseen mullan, ripusti lakin naulaan ja meni suoraan lavuaarille pesemään kätensä. Kahvi oli pöydällä, hänen kuppinsa vielä tyhjänä odottamassa. Keskellä pöytää oli lautasella ohukaisia. Hän ei ollut edes nähnyt ohukaisia komerossa, mutta jotenkin Aino oli löytänyt ja valmistanut niitä. Liisa istui pöydän ääressä vihkomuistiinpanot auki, teeskennellen opiskelevansa, mutta katseensa vaelsi edestakaisin Ainoon, joka pesi kaalinlehtiä lavuaarissa. Matti istui alas, kaatoi kahvia, otti ohukaisen, hiljaisuus. Se ei ollut kiusallista, se oli maalaistalon aamun hiljaisuus, jolla oli oma tekstuurinsa. Linnut ulkona, tuuli vanhan kuusen lehdissä, karjan etäinen ääni laitumella. Onko tänään jotain tehtävää? Matti kysyi katsomatta Ainoon. On, Aino vastasi. Voin järjestää ruokakomeron, pestä pyykin korista ja tehdä lounaan. Ruokakomeroa ei tarvitse, Matti sanoi. Tiedän, missä kaikki on. Selvä. Aino suostui kiistelemättä. Pyykin, kyllä, Matti jatkoi. Ja lounaan. Aino nyökkäsi. Liisa kuunteli kaikenkynä pysähtyneenä vihkomuistiinpanoihin. Matti joi kahvinsa, otti lakin takaisin ja lähti pellolle. Ennen lähtöään hän pysähtyi ovella sekunniksi. Tänään on kova aurinko. Älä ole pitkään pihapiirissä, hän sanoi kääntymättä. Ei jäänyt odottamaan vastausta. Lähti. Aino katsoi hetken suljettua ovea. Liisa katsoi Ainoa. Hän on sellainen, tyttö sanoi, ikään kuin selittäisi jotain ohjekirjaa. Puhuu vähän, mutta kun puhuu, on huolissaan. Aino kääntyi hänen puoleensa hymyillen kevyesti. Huomasin sen. Liisa sulki vihkomuistiinpanonsa. Minä autan pyykkien kanssa, hän sanoi ja nousi, ennen kuin kukaan ehti suostua tai olla eri mieltä. Huominen kului heidän 2 kanssa pihapiirissä. Aino pesi, Liisa huuhtoi ja levitti. Se oli jakso, jota ei oltu sovittu. Se tapahtui luonnostaan, kumpikin löysi paikkansa ilman ohjeita. Aurinko lämmitti hitaasti. Vanhan kuusen varjo peitti puolet pihapiiristä ja molemmat liikkuivat sen mukana, sopimatta siitäkään. Liisa työskenteli hiljaisuudessa, mutta hänen hiljaisuutensa oli erilaista kuin isän hiljaisuus. Se oli ajattelevan lapsen hiljaisuus, joka käsitteli asioita, joka muodosti kysymyksiä, joka oli lähellä tehdä jotain. Jonkin ajan kuluttua hän tuli lähelle. Kuinka vanha rouva on? Hän kysyi yhtäkkiä. Aino otti toisen vaatteen ämpäristä, 24 vuotta. Liisa mietti tätä ikään kuin se olisi tärkeä tieto. Minun isäni on 32. Tiedän, Aino sanoi. Miten rouva tietää? Hän kertoi minulle eilen, kun näytti huoneen. Liisa rypisti taas otsaansa. Isä oli kertonut sen. Isä, joka ei sanonut mitään, oli kertonut ikänsä vieraalle ensimmäisenä päivänä. Hän levitti paidan pyykkinarulle ja oli hiljaa hetken sen jälkeen. Entä vauvan isä? Aino ei lopettanut työtä, mutta jotain muuttui hieman hänen olkapäässään. Pieni jännitys, joka meni nopeasti ohi. Häntä ei enää ole, hän sanoi. Yksinkertaisesti, ilman draamaa. Liisa ei kysynyt siitä enempää. Hän oli oppinut isältään, että tietyt lyhyet vastaukset olivat tarpeeksi, että kun joku vastasi niin, tarina oli liian pitkä tai liian kivulias, eikä kummassakaan tapauksessa auttanut vetää langasta. Minunkin isäni jäi yksin, tyttö sanoi jonkin ajan kuluttua. Äitini kuoli kun synnyin. Aino pysähtyi, kääntyi tytön puoleen. Liisa oli levittämässä housuja pyykkinarulle selin, ikään kuin olisi sanonut maailman tavallisimman asian. En edes tuntenut häntä, tyttö jatkoi. Mutta isälläni on hänen valokuvansa yöpöydän laatikossa. Olen nähnyt sen. Aino katsoi häntä hetken.
Oliko hän kaunis? Aino kysyi varovasti. Liisa kääntyi. Ajatteli vakavasti. Oli. Mutta isäni ei koskaan näytä kuvaa kenellekään, ei edes minulle oikein. Hän kohautti olkapäitään. Luulen, että se tekee yhä kipeää. Aino nyökkäsi hitaasti. Molemmat olivat hetken hiljaa. Tuuli puhalsi ja heilutti levitettyjä vaatteita. Laulurastas lauloi aidalla. Liisa meni hakemaan toisen vaatteen ämpäristä. Ettekö rouva kysy mitään muuta? Hän sanoi, en, Aino vastasi. Miksi? Koska olet jo kertonut minulle, mitä halusit kertoa. Liisa seisoi paikallaan vaate kädessä, katsoen Ainoa. Hänen kasvoillaan oli jotain, mikä ei ollut aivan epäluuloa, mutta ei vielä luottamustakaan. Se oli se väli kahden välillä paikka, jossa ihmiset ovat päättäessään. Hän levitti vaatteen pyykkinarulle sanomatta mitään, mutta jäi Ainon viereen loppuaamuksi. Lounaaksi oli riisiä, papuja, paistettua kaalia ja kanaa, jonka Aino oli maustanut varhain aamulla valkosipulilla, sitruunalla ja yrteillä, jotka hän oli löytänyt pihalta. Villitimjamia, vino rosmariinin verso, jota kukaan ei ollut istuttanut tarkoituksella ja joka kasvoi aidan vieressä, ikään kuin se olisi aina tiennyt olevansa hyödyllinen jonain päivänä. Matti tuli sisään, pesi kätensä, istui, laittoi ruokaa lautaselle, söi jonkin ajan kuluttua nostamatta katsettaan lautasesta. On hyvää. Aino tarjoili Liisalle pöydän toisella puolella. Kiitos, Aino sanoi. Liisa katsoi isäänsä, sitten Ainoa, sitten omaa lautastaan. Pöydässä oli jotain erilaista, ja hän tiesi sen. Hän ei vielä tiennyt, pitikö hän siitä, ei vielä tiennyt, pelkäsikö hän, mutta tiesi, että se oli erilaista. Ja 3 ihmistä maalaistalon pöydässä, joka oli vuosikaudet tuntenut vain 2. Se oli asia, joka muutti hiljaisuuden kokoa, melun suuntaa, ilman painoa. Hän otti haarukan, söi eikä valittanut mistään. Iltapäivällä, kun Matti palasi pellolle ja Liisa jäi matikankirjansa kanssa kuistille, Aino meni takahuoneeseen ja istuutui sängyn reunalle. Hän oli siellä jonkin aikaa kädet vatsallaan. Vauva liikahti. Pehmeä liike, sellainen, joka tuntui enemmän venyttelyltä kuin potkulta. Hän laski avatun kämmenensä ja odotti toista liikettä. Sitä ei tullut, mutta hän piti kätensä siinä silti. Hän katseli ympärilleen huoneessa. Se oli yksinkertainen. Sänky, puinen vaatekaappi, pieni ikkuna näköalalla, vanhan kuusen puolelle. Katon nurkassa oli vanha kosteusläiskä, jota kukaan ei ollut maalannut. Ikkunassa oli valkoinen puuvillaverho, joka oli ajan myötä hieman kellertynyt. Se oli yksinkertaisin huone, jossa hän oli nukkunut pitkään aikaan, ja se oli ollut rauhallisin yö, joka hänellä oli ollut vielä paljon pitempään. Hän ei ollut itkenyt tullessaan. Hän ei ollut itkenyt, kun hiljainen maanviljelijä oli avannut pihaportin kysymättä kysymyksiä. Hän ei ollut itkenyt, kun tyttö oli katsonut häntä isoilla ja vakavilla silmillä. Mutta siellä yksin huoneessa, käsi vatsallaan ja tuulen ääni vanhassa kuusessa, jokin puristui rinnassa eri tavalla. Se ei ollut surua, se oli helpotusta. Sellainen helpotus, joka tulee vasta kun lakkaa kävelemästä, kun lopulta laskee matkalaukun maahan, kun tajuaa saapuneensa johonkin paikkaan, vaikka ei vielä tiedä, kestääkö se paikka. Hän huokaisi syvään. Olen täällä, hän sanoi hiljaa vatsalleen. Olen täällä. Sinä iltana illallisen jälkeen Liisa meni nukkumaan tavallista aikaisemmin. Matti jäi kuistille, kuten aina teki. Keinutuoli, yön pimeys, sammakoiden laulu suola tuolla takana. Aino ilmestyi ovelle jonkin ajan kuluttua teekuppi kädessään. Saanko? Hän kysyi katsoen viereistä tyhjää tuolia. Matti nyökkäsi. Aino istuutui hitaasti. Vatsa vaati varovaisuutta kaikessa. Jokainen liike oli laskettava. Hän istui kuppi käsissään, katsoen pimeyteen. He olivat hiljaa kohtuullisen kauan. Se ei ollut hiljaisuus, jolla ei ole mitään sanottavaa, se oli hiljaisuus, jolla ei vielä tunne toisen rytmiä. Kiitos, Aino sanoi lopulta. Oletko jo sanonut sen aiemmin? Matti vastasi. Tiedän, mutta se ei ole vain ruoasta ja huoneesta. Hän pysähtyi. Se on siitä, ettet kysynyt mitään. Matti keinui hieman tuolissaan. Kysymyksiin vastaat, kun haluat, hän sanoi. Tai et vastaa, se ei ole minun asiani. Aino katsoi häntä sivuttaen. Useimmat ihmiset luulevat, että on. Matti ei vastannut. Aino otti kulauksen teetä. Tyttäresi on ihana, hän sanoi myöhemmin. Jokin Matin kasvoilla muuttui hieman. Se ei ollut varsinaisesti hymy. Se oli sitä, mitä hymy olisi, jos hän olisi unohtanut, miten se tehdään. On, hän sanoi. Muistuttaa sinua paljon. Kaikki sanovat niin. Se on totta.
Tapansa olla hiljaa, tarkkailla kaikkea. Aino naurahti pehmeästi. Sai minut hieman hermostuneeksi aamulla. Hän ei pure, Matti sanoi. Aino nauroi uudelleen. Tällä kertaa hieman enemmän. Matti ei nauranut, mutta keinutuolin liike oli hieman vapaampi. He olivat siinä vielä jonkin aikaa, molemmat, sammakoiden, sirkkojen, tuulen ja karjan, etäisten äänten ympäröimänä. Jossain oli pöllö, jota Matti ei ollut koskaan löytänyt. Aino joi teensä loppuun, nousi varovasti. Hyvää yötä, hän sanoi. Hyvää yötä, hän vastasi. Aino meni sisään. Ovi sulkeutui sillä saranan narahduksella, jota Matti ei ollut koskaan korjannut. Matti jäi vielä hetkeksi kuistille yksin. Pimeys oli sama kuin aina, tila oli sama kuin aina, mutta jokin oli muuttanut paikkaansa siinä hiljaisuudessa, eikä hän ollut valmis selvittämään, mitä se oli. Sitten hän seisoi paikallaan, keinui hitaasti, kunnes uni tuli. Liisalla oli oma paikkansa tilalla. Se oli vanhan kuusen paksu oksa, toinen alhaalta päin siltä puolelta, joka sai iltapäivällä varjon. Hän oli löytänyt sen oksan 7-vuotiaana, ja siitä lähtien se oli ollut paikka, johon hän meni, kun hänen piti miettiä, kun hän oli vihainen, kun hän oli surullinen, kun hän ei oikein tiennyt, mitä hän tunsi, mutta tiesi, että hänen piti olla hetken hiljaa. Isä teeskenteli, ettei tiennyt, että hän kiipesi sinne. Liisa teeskenteli uskovansa siihen. Se oli heidän kahden hiljainen sopimus, sellainen, jota ei koskaan tarvinnut sanoa ääneen toimijakseen. 3. päivänä Ainon saapumisen jälkeen Liisa meni oksalle tavallista aikaisemmin. Hän istui, asetteli jalkansa ja katseli taloa. Sieltä näki keittiön ikkunan ja Ainoa liikkumassa sisällä. Siluetti kellertävän valkoisen verhon läpi, käsi, joka hämmenti jotain liedellä, suuri vatsa, joka muutti kaiken muotoa. Liisa katseli jonkin aikaa. Se, mitä hän tunsi, ei ollut vihaa. Hän oli yrittänyt tunnistaa sitä viime päivinä. Hän oli penkonut sisällään, etsinyt vihaa, eikä ollut löytänyt sitä. Se, mitä siellä oli monimutkaisempaa kuin viha. Se oli sekoitus, jolle hänellä ei ollut vielä nimeä. Osa oli autoutta, toinen osa oli sitä tunnetta, kun joku istuu suosikkipaikallasi tietämättä, että se oli sinun suosikkipaikkasi. Ja et voi valittaa, koska henkilö ei tiennyt. Aino ei ollut tehnyt mitään väärää. Tämä oli ongelma. Jos hän olisi tehnyt jotain väärää, se olisi ollut helpompaa. Liisa pystyi käsittelemään väärää. Hän tiesi, mitä tehdä väärälle, hän suuttui, kertoi isälle, ratkaisi. Mutta Aino heräsi aikaisin, teki hyvää ruokaa, ei valittanut mistään, ei esittänyt kysymyksiä, joita ei pitänyt, ei yrittänyt olla sitä, mitä hän ei ollut. Ja isä oli sanonut, hänen ruokansa on hyvää. Isä, joka söi mitä oli ilman kommentteja, oli sanonut, on hyvää. Liisa oli huomannut ja oli tallettanut tämän yksityiskohdan sisäänsä paikkaan, jonne hän säilytti asiat, joita hän vielä käsitteli. Hän katsoi Ainon vatsaa ikkunan läpi. Vauva. Tämä oli toinen puoli sekoituksesta, sillä vaikka hän kuinka yritti, hän ei voinut olla utelias vauvasta. Pienestä pitäen hän oli halunnut sisarusta. Ei ollut koskaan pyytänyt sitä ääneen, koska tiesi, että isä tulisi surulliseksi sillä ilmeellä, joka hänellä oli, kun aihe tuli liian lähelle sitä, mitä hän ei halunnut koskettaa, mutta oli halunnut hiljaa, kuten halutaan asioita, jotka tuntuvat mahdottomilta. Ja nyt oli vauva tulossa. Se ei ollut sisarus, jonka hän oli kuvitellut. Se ei ollut tavalla, jolla hän oli kuvitellut, mutta se oli vauva. Ja oli vaikeaa pysyä täysin ulkopuolella vauvasta, joka oli tulossa, joka liikkui vatsassa, josta vähitellen tulisi pieni ihminen, pienine käsineen ja pienine jalkoineen, ja se tuoksu, joka vauvoilla on, jota Liisa ei tiennyt, mistä hän tunsi, mutta tunsi. Hän pysyi oksalla, kunnes aurinko lämmitti, sitten laskeutui ja meni juomaan kahvia. Oli tiistai-iltapäivä, kun ensimmäinen todellinen asia tapahtui heidän kahden välillä. Matti oli mennyt kaupunkiin hoitamaan laskutusasiaa maissin ostajan kanssa, yksi niistä ärsyttävistä maatilan byrokratioista, jotka hän antoi kertyä, kunnes ei ollut muuta mahdollisuutta. Hän oli sanonut palaavansa ennen illallista. Liisa ja Aino jäivät yksin. Tyttö vietti aamun vihkomuistiin panojensa parissa, teeskennellen opiskelevansa, mutta todellisuudessa piirtäen hevosia sivujen marginaaleihin, kuten aina teki kyllästyessään. Aino oli pessyt kylpyhuoneen, järjestänyt ruokakomeron niin, ettei se haitannut isän tapaa, ja istui nyt kuistilla kuorimassa juureksia illalliseksi. Liisa katseli olohuoneen ikkunasta. Hän katseli ja katseli.
kunnes oli selvää, että ikkunasta katselu oli työläämpää kuin vain mennä sinne. Hän meni etuovesta ulos ja istuutui kuistin portaille, hieman etäämmälle Ainosta, ikään kuin hän olisi mennyt portaille sattumalta ja Ainon läsnäolo siellä olisi ollut vain yksityiskohta. Aino ei sanonut mitään. Hän jatkoi juuresten kuorimista sillä suurella, puukahvaisella veitsellä, liikkeet varmoina ja säännöllisinä, kuten joku, joka on tehnyt tätä monta kertaa. He olivat niin jonkin aikaa. Saanko yrittää? Liisa sanoi, katsoen juureksia. Aino ojensi veitsen ja palan sanomatta mitään. Liisa otti sen ja yritti. Syntyi paksu, epäsäännöllinen kuori, vieden paljon juureksia mukanaan. Ei niin, Aino sanoi rauhallisesti. Minä näytän. Hän ei ottanut veistä takaisin. Hän seisoi Liisan vieressä ja ohjasi äänellä. Vähän sivuttaen, veitsi melkein makuasennossa. Et raaputa, vaan liuutat. Liisa yritti uudelleen. Tuli paremmin. Niin, Aino sanoi. Liisa teki vielä yhden palan, sitten vielä yhden. Oppi tavan ja oli hiljaa, työskennellen sillä keskittymisellä, jolla hän teki asioita, kun halusi tehdä ne oikein. Aino palasi omien juurestensa pariin. Molemmat kuorivat yhdessä jonkin aikaa puhumatta. Sitten vauva potkaisi. Se oli näkyvä potku. Ainon vatsa liikahti ulospäin. Nopea aaltoilu, jonka Liisa näki silmäkulmastaan eikä voinut teeskennellä, ettei nähnyt. Hän pysähtyi. Hän katsoi Ainon vatsaa suurin silmin. Näin sen, hän sanoi. Aino nauroi hiljaa. Hän on hereillä. Liisa oikaisi itsensä. Onko se poika? En tiedä, Aino sanoi. Sanon hän tahtomattani. Liisa jäi katsomaan vatsaa. Hänessä oli jännitystä, sitä lapsen jännitystä, joka haluaa kovasti tehdä jotain, mutta ei tiedä, saanko. Hän aloitti, pysähtyi. Aino katsoi häntä. Saat, Aino sanoi kuulematta loppukysymystä. Liisa asetti kätensä Ainon vatsalle hyvin varovasti, ikään kuin koskettaisi jotain, joka voisi särkyä. Hänen kämmenensä oli pieni, auringon ruskettama, etusormessa lämpöä kuokan pitlystä. Hän oli niin hetken. Ei mitään. Hän oli juuri ottamassa kätensä pois, kun tunsi kevyen paineen kämmenensä alla. Lyhyt, mutta todellinen. Liisa päästi ilman ulos suustaan. Tunsin sen, hän sanoi melkein kuiskaten. Hänkin tunsi sinut, Aino sanoi. Tyttö piti kättään siinä, hiljaa, kasvot käännettynä vatsaan päin, ikään kuin kuunnellen. Hänen kasvoillaan oli ilme, jonka Matti olisi tunnistanut se ilme, kun Liisa tunsi jotain liian suurta sanoiksi ja jäi sitten hiljaa, ettei vuotaisi yli. Jonkin ajan kuluttua hän otti kätensä hitaasti pois, otti veitsen ja palasi juuresten pariin. Mutta hänen olkapäänsä oli hieman lähempänä Ainoa kuin ennen. Sinä iltapäivänä, kun pavut kypsyivät liedellä, Liisa istui keittiön pöydän ääressä ja Aino seisoi tiskillä. Keskustelu eteni niin kuin keskustelut etenevät, kun kukaan ei pakota. Vähitellen taukojen kanssa, ilman selvää suuntaa. Millainen oli rouvan asuinpaikka? Liisa kysyi. Pieni kaupunki, Aino vastasi, paljon pienempi kuin tämä lähistöllä oleva. Miksi rouva lähti? Aino huuhtoi kulhon ennen vastaamista. Joskus täytyy lähteä paikasta, jotta voi aloittaa uudelleen. Liisa oli hiljaa käsittelemässä tätä. Isäni ei koskaan lähtenyt, hän sanoi. Hän pysyi täällä aina, vaikka äitini kuoli. Jokaisella on oma tapansa, Aino sanoi. Luuletko, että hänen olisi pitänyt lähteä? Ei, Aino sanoi epäröimättä. Luulen, että hän jäi sinun takiasi. Liisa katsoi omia käsiään pöydällä. Joskus mietin, hän sanoi hiljemmin, olisiko hän ollut näin hiljaa, jos minua ei olisi syntynyt. Olisiko hän ehkä mennyt etsimään jotakuta? Aino kuivasi kätensä keittiöpyyhkeeseen ja kääntyi tytön puoleen. Hän katsoi tyttöä hetken. Oletko kysynyt häneltä? En. Miksi? Liisa kohautti olkapäitään, mutta siinä oli vastaus, jota hän ei sanonut, koska pelkäsi vastausta. Sillä jos isä sanoisi kyllä, että hän olisi mennyt etsimään jotakuta, se tarkoittaisi, että Liisa oli syy siihen, miksi hän jäi paikalleen. Ja jos isä sanoisi ei, että hän ei olisi mennyt millään tavalla, sekin sattui toisesta syystä, jota Liisa ei osannut selittää kunnolla. Oli helpompaa olla kysymättä. Aino meni pöydän luo ja istui viereiseen tuoliin. Hän katseli tyttöä. Liisa, hän sanoi äänellä, joka ei ollut kiireinen. Isäsi jäi sinun takiasi. Se on eri asia kuin pysyä paikoillaan sinun takiasi. Ymmärrätkö? Tyttö katsoi häntä. En ole varma. Jäädä jonkun takia on valinta, Aino selitti. Se on rakkautta, ei vankilaa.
Hän pysähtyi. Et sinä vanginnut isäsi minnekään. Annoit hänelle syyn jatkaa. Liisa katsoi Ainoa jonkin aikaa. Tytön kasvoilla oli jotain, mikä liikkui pinnan alla, jotain, mikä oli asettumassa, järjestymässä, asettumassa oikeaan paikkaan pitkän ajan jälkeen, kun se oli ollut väärässä paikassa hänen sisällään. Hän ei sanonut mitään, mutta ei kääntänyt katsettaan. Eikä Aino kääntänyt. Se oli yksi niistä hetkistä, jotka eivät tarvitse sanoja, koska sanat olivat jo tehneet työnsä. Matti palasi kaupungista, kun aurinko oli jo laskenut. Hän astui sisään takaovesta, ripusti lakin naulaan, pesi kätensä. Papujen tuoksu täytti koko talon makkaralla, laakerin lehdillä, sillä puuhellan savuisella pohjatuoksulla, jolla ei ollut vertaansa. Hän meni olohuoneeseen. Liisa oli lattialla piirustusvihkonsa kanssa. Oikean ei-koulun, piirtäen jotain värikynillä. Aino istui vanhassa nahkatuolissa nurkassa, ohut kirja sylissään lukien. Molemmat katseet kääntyivät häneen, kun hän tuli sisään. Ratkesiko? Liisa kysyi. Ratkesi, Matti sanoi. Teki enemmän työtä kuin olisi pitänyt. On papuja, Liisa ilmoitti, palaten piirustukseensa. Matti katsoi Ainoa. Hän oli palannut kirjan pariin. Matti seisoi hetken olohuoneen ovella. Tässä kohtauksessa oli jotain, mitä hän ei tiennyt, miten käsitellä. Ei mitään erikoista. Lapsi lattialla värikynien kanssa, nainen lukemassa nojatuolissa. Yksinkertaisia asioita, jotka tapahtuivat taloissa kaikkialla Suomessa juuri sillä hetkellä, mutta tässä talossa, sinä iltapäivänä se oli ensimmäinen kerta moneen vuoteen, kun joku muu kuin Liisa oli olohuoneessa hänen tullessaan. Ja olohuone ei näyttänyt samalta olohuoneelta, se näytti suuremmalta tai vähemmän tyhjältä tai molemmilta yhdessä. Mikä ei ollut matemaattisesti järkevää, mutta jollain toisella tavalla järkevää, jolle hänellä ei ollut nimeä. Hän meni keittiöön ottamaan vettä eikä ajatellut sitä enempää tai teeskenteli, ettei ajatellut. Illallisen jälkeen, kun Liisa oli jo huoneessaan ja astiat tiskattu, Matti meni kuistille. Aino ilmestyi hieman myöhemmin, kuten edellisenä iltana. Tällä kertaa hän ei kysynyt lupaa, vaan meni suoraan tuoliin ja istuutui. Matti huomasi sen, ei sanonut mitään. He olivat hiljaa jonkin aikaa. Tyttäresi kysyi minulta tänään jotain, Aino sanoi. Hän kysyy paljon. Tämä oli erilainen. Aino pysähtyi. Hän kysyi, olisitko lähtenyt täältä, jos häntä ei olisi syntynyt. Matti lopetti keinutuolissa keinumisen, oli hiljaa. Mitä vastasit? Hän kysyi jonkin ajan kuluttua. Vastasin sen, mitä ajattelin, Aino sanoi pimeyteen katsoen, mutta luulen, että tämä on keskustelu, jonka hänen pitää käydä kanssasi. Matti oli taas hiljaa. Ulkona sammakot lauloivat. Pöllö piti ääntä paikassa, jota hän ei ollut koskaan löytänyt. Hän ei ole koskaan kysynyt sitä minulta, Matti sanoi, enemmän itselleen kuin Ainolle. Joskus tarvitaan vierasta, jotta saa sanottua ääneen sen, mitä ei pysty sanomaan rakkaalleen, Aino sanoi. Matti ei vastannut, mutta katsoi pimeyteen sillä miehen ilmeellä, joka käsitteli jotain sisällään, avasi laatikkoa, joka oli ollut liian kauan kiinni. Pitkän ajan kuluttua, en olisi koskaan lähtenyt, hän sanoi hiljaa, vakaasti. Hänen kanssaan tai ilman, tämä tila on elämäni. Mutta hänen kanssaan, hän pysähtyi. Aloitti uudelleen. Hänen kanssaan oli erilaista. Se oli enemmän. Aino kuunteli sanomatta mitään. Hänen täytyy tietää se, Aino sanoi lopulta. Tiedän, Matti vastasi. Yö viipyi heidän välissään vielä jonkin aikaa. Sitten Aino nousi varovasti, toivotti hyvää yötä ja meni sisälle. Matti jäi kuistille. Huomenna, hän ajatteli, huomenna minä puhun hänen kanssaan. Ja tällä kertaa hän ei paennut ajatusta, hän oli menossa sitä kohti. Seuraavana aamuna, hyvin varhain, ennen kuin aurinko lämmitti, Matti meni tyttärensä huoneeseen, Liisa oli hereillä. Hän heräsi aina aikaisin, vaikka jäikin sänkyyn hieman pidempään. Hän makasi kyljellään kattoen ikkunaa. Matti astui sisään ja istuutui sängyn reunalle seremonioitta. Liisa kääntyi ja katsoi häntä. Matti oli hetken hiljaa tavalliseen tapansa, etsien sanoja paikasta, jossa sanat olivat kun hän tarvitsi niitä, mikä ei ollut helppo paikka päästä käsiksi. Aino kertoi minulle, että kysyit jotain eilen. Liisa oli hiljaa. Minä en koskaan lähtenyt, koska en halunnut lähteä, Matti sanoi. Tämä tila sinä, tämä elämä, tämä on se, mitä minä valitsin. Se ei johtunut siitä, että tunsin itseni vangituksi, vaan siitä, että halusin olla täällä. Hän pysähtyi. Ymmärrätkö?
Liisa katsoi isäänsä. Hänen silmissään oli kirkas kalvo, joka ei valunut. Hän piti sen omalla tavallaan. Ymmärrän, hän sanoi. Hyvä, Matti vastasi ja nousi. Hän meni ovelle, pysähtyi, kääntyi. Olet paras, mitä olen elämässäni tehnyt, hän sanoi. Yksinkertaisesti, suoraan, ilman koristeluja. Haluan vain, että tiedät sen. Ja lähti. Liisa jäi sänkyyn. Kirkas kalvo valui alas. Hän antoi sen valua. Sitten hän nousi, pesi kasvonsa tarpeettoman voimakkaasti ja meni juomaan kahvia. Aino oli keittiössä. Liisa astui sisään, meni suoraan naisen luo ja halasi häntä sivulta. Vino, tiukka, nopea, lapsen halaus, joka ei oikein osaa halata, mutta tietää, että täytyy. Aino pysähtyi sekunnin ajaksi, yllättynyt. Sitten hän kietoi kätensä tytön ympärille. Kumpikaan ei sanonut mitään. Ei tarvinnut. Viikot kuluivat niin kuin viikot kuluivat maaseudulla, hitaasti ja nopeasti samanaikaisesti. Hitaasti, koska jokaisella päivällä oli oma painonsa, oma rutiininsa, omat tehtävänsä, jotka alkoivat auringon kanssa ja päättyivät pimeän kanssa. Nopeasti, koska kun Matti pysähtyi laskemaan, oli jo kulunut 3 viikkoa siitä iltapäivästä pihaportilla ja tuntui mahdottomalta, että aikaa oli kulunut niin vähän, ja myös mahdotonta, että aikaa oli kulunut niin paljon. Tila oli löytänyt uuden rytmin, sitä ei oltu sovittu. Ei ollut kokouksia, ei sääntöjä, ei kukaan sanonut, sinä teet tämän, ja minä teen tuon. Se tapahtui luonnollisesti, kuten tapahtuu, kun 3 ihmistä asuu saman katon alla ja löytää paikkansa, työntämättä ketään. Matti heräsi ensin, hoiti eläimet kasvimaan, pellot palasi Ainon keittämälle kahville, söi, palasi ulos. Aino hoiti taloa, valmisti ruokaa, siivosi, pesi, järjesti huolellisesti, mikä ei ollut pian huolellisuutta, vaan jonkun, joka kunnioittaa paikkaa, jossa on. Hän ei koskaan muuttanut mitään kysymättä, ei koskaan tehnyt päätöstä, joka ei ollut hänen, mutta asetti keittiön ikkunalle maljakon pellolta keräämillään villikukilla. Ja tätä kukaan ei ollut pyytänyt, eikä kukaan valittanut. Liisa jakoi aikansa auttaen isäänsä pellolla aamuisin, koulukirjojen parissa iltapäivisin ja lähentyen Ainon kanssa kaikissa vapaissa hetkissä. Oli keskiviikkoaamu, kun Matti huomasi katsovansa liikaa. Hän korjasi pihapiirissä aitaa, jonka Karja oli työntänyt laitumelle. Lankaa ja kiristintä vaativa työ, joka vaati tarkkaavaisuutta, mutta ei ajattelua. Sellainen työ, joka jätti mielen liian vapaaksi. Aino levitti pyykkiä narulle pihalla. Hän ei katsonut tarkoituksella, hän työskenteli, mutta piha oli näkölinjalla ja Aino oli pihalla. Ja jossain vaiheessa langan toisen pään välissä hän huomasi, että hän oli pysäyttänyt kiristimen kädessään ja katseensa oli pysähtynyt naiseen. Aino levitti lakanaa, laaja liike, kädet auki, suuri vatsa työntyen eteenpäin, hiukset kiinni miten sattui, kuminauhalla, joka oli juuri pettämässä. Hänen kasvoillaan oli rauhallinen keskittyminen. Hän ei laulanut, ei hymyillyt, ei tehnyt mitään erityistä, hän vain oli. Matti käänsi katseensa, palasi aidan langan pariin, oli varovaisempi katseensa suunnassa loppuaamun. Mutta lounaalla, kun Aino laittoi lautasen pöytään ja kulki hänen ohitseen hakemaan kattilan liedeltä, ja Matti tunsi yksinkertaisen saippuan ja aniksen tuoksun, jota Aino käytti hiuksissaan. Hän oli hiljaa sekunnin pidempään kuin olisi pitänyt. Liisa puhui jotain koulusta. Matti vastasi, söi, mutta jokin oli liikkunut hänen sisällään, ja tällä kertaa hän ei voinut teeskennellä, ettei ollut liikkunut. Lounaan jälkeen hän meni suoraan pellolle. Pysyi siellä, kunnes aurinko laski. Illalla kuistilla hän oli yksin tavallista pidempään. Aino ei ollut ilmestynyt. Hän kuuli Ainon huoneen valon sammuvan aikaisemmin. Aino oli ollut väsynyt viime päivinä. Vatsan paino vaati veronsa päivän lopussa. Matti istui keinutuolissa, pimeässä, vesilasi kädessä, jonka hän oli unohtanut juoda. Hän mietti asioita, joita ei halunnut ajatella. Nämä ajatukset eivät olleet ensimmäistä kertaa ilmestyneet Ainon saapumisen jälkeen, mutta tällä kertaa niitä ei voinut karkottaa työllä. Työ oli päättynyt, yö oli tullut ja ajatukset olivat siellä kuistilla, istuen toisessa tuolissa, ikään kuin niillä olisi ollut oikeus. Hän ajatteli vaimoaan. Teki niin joskus, ei terävällä kivulla kuten ensimmäisinä vuosina, vaan sillä hellällä kaipuulla, joka jää, kun aika tekee työnsä. Hän oli ollut hyvä. Yksinkertainen, hyvä, kaunis, niin kuin yksinkertaiset ihmiset ovat kauniita. He olivat olleet onnellisia niissä muutamassa vuodessa, jotka heillä oli ollut. Ja kun hän lähti,
Hän lähti kerralla, nopeasti, kenenkään kykenemättä tehdä mitään, jättäen jälkeensä hänen kokoisensa aukon ja vastasyntyneen tytön hänen syliinsä. Hän oli sulkenut oven sinä päivänä. Se ei ollut tietoinen päätös. Se oli ollut selviytymistä. Oli asioita, joita hänellä ei ollut varaa tuntea, koska hänellä oli lapsi kasvatettavana ja tila hoidettavana, eikä ollut tilaa millekään muulle. Se oli toiminut vuosia ja vuosia. Se oli toiminut tähän asti, koska nyt takahuoneessa oli nainen, joka oli tullut pyytämättä mitään muuta kuin kattoa, joka oli tehnyt ruokaa, tiskannut ja hoitanut valittamatta mistään, joka oli sanonut oikeat sanat hänen tyttärelleen kenenkään pyytämättä, joka oli istunut siihen tuoliin hänen viereensä iltaisin ja ollut hiljaa oikealla tavalla. Ei sen hiljaisuuden tavoin, jolla ei ole mitään sanottavaa, vaan sen hiljaisuuden tavoin, joka ymmärtää, että joskus hiljaisuus riittää. Ja hän katsoi naista tahtomattaan. Matti sulki silmänsä. Ei ole sen aika, hän ajatteli. Hän on juuri saapunut. Hän on raskaana. Hän ei pyytänyt mitään tätä. Nämä olivat oikeudenmukaisia perusteluja. Nämä olivat perusteluja, jotka hän hyväksyi yksitellen ja asetti oikeaan paikkaan. Sitten hän nousi, meni sisälle ja meni nukkumaan. Hän oli silmät auki pimeässä katossa pidempään kuin halusi, sitten nukahti. Liisa oli huomannut. Hän huomasi kaiken. Hän oli sellainen tyttö, jonka aikuiset joskus unohtivat olevan huoneessa ja sitten sanoivat asioita tai ilmeilivät tai olivat hiljaa väärällä tavalla. Ja hän poimi kaiken ja säilytti sen käsiteltäväksi myöhemmin vanhan kuusen oksalla. Hän oli huomannut, kuinka isä käänsi katseensa pois, kun Aino tuli olohuoneeseen. Hän oli huomannut, että isä oli ollut pellolla pidempään viime päivinä, pidempään kuin työ vaati, sellaista lisäaikaa, joka tarkoitti, että hän vältteli jotain talossa. Hän oli huomannut, että kun Aino puhui hänelle suoraan, Matti vastasi katsomalla sivuun, lautaselleen, ikkunaan, minne tahansa muualle kuin naisen kasvoihin. Ja hän oli huomannut, että Aino puolestaan ei näyttänyt huomaavan mitään tätä, tai teeskenteli, ettei huomannut. Liisa ei ollut vielä päättänyt, mitä ajatella siitä, mitä hän näki. Toisaalta rinnassa oli puristus, jonka hän tunnisti kateudeksi, jäänne siitä alussa olleesta kateudesta, jonka hän oli luullut menneen ohi. Toisaalta siellä oli jotain erilaista sekoittuneena, jotain, mikä ei ollut aivan kateutta, mutta jolle hänellä ei ollut vielä nimeä. Oli eräänä perjantai-iltapäivänä, kun hän kiipesi vanhaan kuuseen miettimään tätä. Hän oli siellä tunnin. Kun hän tuli alas, hän meni suoraan keittiöön, jossa Aino lepäsi istuen, jalat jakkaralla, koska nilkka oli turvonnut hieman sinä päivänä. Liisa tuli, veti tuolin ja istui viereen. Aino katsoi häntä. Voitko hyvin? Voin, Liisa sanoi. Haluan kysyä jotain. Kysy. Tyttö katsoi pöytää hetken, sitten katsoi Ainoa. Pidättekö isästäni? Huone oli hiljaa. Aino ei kiirehtinyt vastaamaan. Hän katsoi Liisaa sillä rauhallisella tarkkaavaisuudella, joka hänellä oli. Sellaisella tarkkaavaisuudella, joka ei paennut kysymystä. Isäsi on hyvä ihminen, Aino sanoi varovasti. Ja kunnioitan häntä suuresti. En kysynyt, kunnioitatko rouva, Liisa sanoi. Kysyin, pidättekö? Aino oli hiljaa hetken. Miksi kysyt tätä? Liisa kohautti olkapäitään. Mutta se ei ollut olankohautus siltä, joka ei tiedä, vaan siltä, joka tietää. Mutta päättää, kuinka paljon haluaa antaa. Koska näin hänet katsomassa rouvaa, hän sanoi lopulta. Ja sitten hän menee pellolle ja pysyy siellä. Hän katsoi Ainoa. Hän tekee niin, kuin pakenee jotain. Aino katsoi tyttöä pitkään. Liisan kasvoilla oli jotain, mikä oli vanhempaa kuin hänen 10 vuottaan. Ei surullisella tavalla, vaan tavalla, jonka elämä maaseudulla tekee tietyille lapsille, jotka kasvavat nähden työtä läheltä, jotka oppivat aikaisin, että asioilla on painoa, jotka kehittävät maailmasta lukutaidon, jota useimmat aikuiset yhä yrittävät oppia. Liisa, Aino sanoi hitaasti, mitä haluat minun vastaavan. Tyttö mietti todella. Totuuden, hän sanoi. Aino huokaisi syvään. En vielä tiedä, mitä tunnen, hän sanoi rehellisesti. Tiedän, että isäsi on hyvä. Tiedän, että tunnen oloni turvalliseksi täällä. Tiedän, että sinä ja hän kohtelitte minua paremmin kuin monet ihmiset, jotka olen tuntenut koko elämäni. Hän pysähtyi, mutta en tullut tänne etsimään muuta kuin paikkaa, jossa asua, enkä aio odottaa mitään, mitä ei ole tarjottu. Liisa katsoi häntä. Entä jos sitä tarjottaisiin? Tyttö kysyi. Aino naurahti hiljaa, hieman yllättynyt kysymyksestä. Olet 10-vuotias ja esität aikuisten kysymyksiä.
Isäni sanoo, että hyppään vaiheiden yli, Liisa sanoi nolostuneena. Aino oli hetken hiljaa, sitten varovasti. Jos sitä tarjottaisiin, luulen, että pelkäisin kovasti. Hän katsoi vatsaansa. Minulle on vauva tulossa. Se ei ole pieni asia pyytää ketään kantamaan mukanaan. Isäni ei pelkää raskaita asioita, Liisa sanoi. Ei koskaan ole pelännyt. Tiedän, Aino, hän sanoi, mutta se on hänen päätöksensä. Ei minun, ei sinun. Liisa oli hiljaa, sitten nyökkäsi hitaasti, kun hyväksyisi argumentin, vaikka ei pitänytkään siitä täysin. Selvä, hän sanoi, ja nousi. Meni ovelle, pysähtyi. Aino, hän sanoi kääntymättä. Kyllä, tauko. Minua ei haittaisi, tyttö sanoi hiljaa. Haluan vain, että rouva jää. Ja lähti ennen kuin Aino ehti vastata. Aino jäi istumaan tuoliin, jalat jakkaralla ja käsi vatsallaan katsoen tyhjää ovea. Hänen silmänsä kirkastuivat hetkeksi. Hän räpäytti silmiään, hengitti, asetti kämmenensä vatsalleen. Näetkö? Hän sanoi hiljaa sisälle. Kaikki järjestyy. Oli enää muutama päivä vauvan syntymään, kun pisin yö saapui. Se ei tullut draaman kanssa, se tuli väsymyksen kanssa. Aino oli viettänyt päivän tavallista hiljaisempana, oli tehnyt ruokaa, oli syönyt vähän lounasta, oli istunut pidempään. Matti oli huomannut, mutta ei ollut sanonut mitään. Hän oli oppinut, että Aino ilmoitti, kun tarvitsi apua, ja niin kauan kuin hän ei ilmoittanut, hän pärjäsi. Mutta yöllä, kun Liisa jo nukkui ja talo oli hiljaa, hän kuuli käytävästä ääntä. Hän nousi. Aino seisoi käytävällä, nojaten seinään, käsi vatsallaan ja hengitys hieman erilainen. Matti tuli lähelle. Mikä on? Sattuu hieman, Aino sanoi. Ei varmaan mitään. On tavallista tässä vaiheessa. Oletko käynyt lääkärissä? Matti kysyi. Kävin 3 viikkoa sitten. Hän sanoi, että kaikki oli hyvin. 3 viikkoa on aika pitkä aika, Matti sanoi. Tiedän. Matti katsoi häntä. Pystytkö kävelemään? Pystyn. Sitten huomenna aamulla menemme kaupunkiin. Se ei ollut kysymys, se oli päätös. Siellä on terveysasema, joka avaa 7. Aino katsoi Mattia. Ei tarvitse tulla mukaan, voi mennä yksin. Et mene yksin, Matti sanoi yksinkertaisesti, suoraan, ilman selitystä. Aino oli hiljaa hetken. Selvä, hän sanoi. Mene nyt nukkumaan, Matti sanoi. Kutsu, jos pahenee. Aino palasi huoneeseensa. Matti seisoi hetken käytävällä, katsoen suljettua ovea. Sitten hän palasi omaan huoneeseensa. Hän asettui makuulle ja kuunteli talon hiljaisuutta. Hän ei nukkunut pitkään aikaan. Seuraavana aamuna he molemmat menivät kaupunkiin. Liisa jäi tilalle, protestoi, mutta jäi, koska isä sanoi, ettei se ollut paikka hänelle. Ja hän tiesi, että kun isä sanoi niin, se oli totta. He menivät vanhalla pakettiautolla soratietä, joka muuttui hyväksi vasta ensimmäisten kilometrien jälkeen. Aino piti suurimman osan matkasta kättään vatsallaan ja katsettaan ikkunassa. Matti ajoi puhumatta, mutta kun tie huononi kuoppasella osuudella, hän hidasti vauhtia pyytämättä. Aino huomasi, ei sanonut mitään, mutta huomasi. Terveysasemalla sairaanhoitaja tutki, mittasi, kysyi, merkitsi ylös, sanoi kaiken olevan hyvin, että kipu johtui vauvan asettumisesta, tavallista viimeisten viikkojen juttua. Sanoi, että se voi olla päivien kysymys, päiviä. Aino toisti ulos tullessaan. Oletko valmis? Matti kysyi. Aino katsoi pikkukaupungin katua, pieniä taloja, pientä toria, apteekkia, jonka ovi oli auki, naista lakaisemassa jalkakäytävää. Luulen, että kyllä, Aino sanoi. Ja luulen, että en, molempia yhtä aikaa. Matti oli hiljaa sekunnin ajan. Näin me aina olemme, kun sillä on todella väliä, hän sanoi. Aino kääntyi häneen. Se oli pisin asia, jonka Matti oli sanonut viikkoihin. Ja siinä lauseessa oli jotain henkilökohtaista, joka ei liittynyt vain Ainon vauvaan. Hän tiesi sen. Matti tiesi, että Aino tiesi. Molemmat seisoivat terveysaseman jalkakäytävällä hetken. Aamuauringon osuessa heihin sivuttain ja vanhan naisen lakaistessa jalkakäytävää alhaalla, katsomatta heihin. Sitten Matti kääntyi ja meni pakettiautoon. Aino seurasi perässä. He palasivat tilalle hiljaisuudessa. Mutta se oli erilaista hiljaisuutta kuin kaikki muut hiljaisuudet, jotka he olivat siihen asti jakaneet. Se oli 2 ihmisen hiljaisuus, jotka olivat juuri ymmärtäneet jotain samanaikaisesti ja jotka eivät vielä tienneet, mitä sille tehdä, mutta jotka eivät enää voineet teeskennellä, etteivät olleet ymmärtäneet. Sinä iltana Liisa kuuli heidät molemmat kuistilla.
Hän ei kuullut sanoja. Hänen huoneensa oli talon toisella puolella, mutta hän kuuli sävyn, hiljaisen muminaan keskustelusta, joka kesti tavallista pidempään kuin minään muuna iltana. Hän makasi hereillä pimeässä, kuunnellen etäisiä ääniä, ymmärtämättä, mitä ne sanoivat. Hän hymyili kattoon. Sitten hän sulki silmänsä ja nukahti rauhallisesti ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, sillä hyvällä ja oudolla tunteella, että jokin oli korjaantumassa hitaasti, oikealla tavalla, oikeaan aikaan. Ulkona kuistilla oli kuunvaloa, ja molemmat keinutuolit keinusivat yhdessä, samassa rytmissä, ikään kuin olisivat aina tehneet niin. Oli torstain vastaisena yönä. Talo oli syvässä 3 aamuyön hiljaisuudessa. Sillä hiljaisuudella ei ollut välimaastoa, jossa jokainen pieni ääni tuntui valtavalta, jossa maailma näytti lakanneen hengittämästä hetkeksi. Matti kuuli ensin. Se ei ollut huuto, se oli pieni ääni, tukahdutettu ähkäisy, sellainen, jonka joku tekee yrittäessään olla ääneti, mutta ei enää pysty pidättelemään. Ääni tuli takahuoneesta. Matti oli hereillä alle 10 sekunnissa. Ei saappaita, vain paljaat jalat kylmällä lattialla. Hän kiiruhti käytävän poikki ja koputti 2 oveen ennen avaamista. Aino istui sängyn reunalla, molemmat kädet patjalla, hengitys lyhyenä ja hallittuna. Sellainen hengitys, jolla on opittu hallitsemaan kipua yksin. On aika, Aino sanoi Matin tullessa sisään. Ääni oli vakaa, mutta otsalla oli hikeä. Matti seisoi hetken paikallaan. Hän ei ollut mies, joka panikoi, ei koskaan ollut, mutta oli ero tietää, että jotain tapahtuu, ja hetken, jolloin se tapahtuu. Ja se sekunti oli aika, jonka hän tarvitsi ylittääkseen tämän eron. Kuinka kauan? Hän kysyi. Kivut alkoivat noin klo 11, Aino sanoi. Odottelin, jos ne menisivät ohi. 11. Matti toisti. Miksi et kutsunut? En halunnut herättää ketään turhalla hälytyksellä. Matti katsoi häntä. Tämä ei ole turhaa hälytystä. Tiedän, Aino sanoi. Siksi kutsuin nyt. Matti oli jo poistumassa huoneesta. Haen pakettiauton. 5 minuuttia. Matti, Aino kutsui. Matti pysähtyi ovelle. Kiitos, Aino sanoi. Matti ei vastannut. Meni. Liisa heräsi pakettiauton moottorin käynnistyessä keskellä yötä. Hän istui sängyllä, sydän tykytti nopeasti ja meni ikkunalle. Hän näki Ainon huoneen valon päällä, näki isänsä lähtevän takaovesta avaimet kädessään. Hän näki pakettiauton moottorin käynnissä pihapiirissä. Hän oli kuistilla ennen kuin kukaan aikuinen ehti ilmoittaa hänelle. Onko se vauva? Hän kysyi. Matti kääntyi. On, pysy täällä. En pysy. Liisa, en pysy. Isä. Hänen äänensä oli rauhallinen, mutta siinä oli sitä päättäväisyyttä, jonka hän oli perinyt isältään ja josta ei kannattanut kinastella. Minä tulen mukaan. Matti katsoi tytärtään sekunnin ajan, paljain jaloin kuistilla, hiukset unesta sekaisin, silmät täysin hereillä ja päättäväisinä. Hän huokaisi. Ota takki. Liisa oli jo menossa hakemaan sitä. Pienen kaupungin sairaalan vastaanotto oli valaistu valkoisella valolla aamuyöllä. Se varjoton valo, joka saa kaikki näyttämään hieman kalpeilta, hieman väsyneemmiltä kuin ovat. 2 sairaanhoitajaa tuli pyörätuolin kanssa, kun pakettiauto pysähtyi sisääntuloon. Aino vietiin sisään sillä rauhallisella tehokkuudella, jolla tehdään sitä joka päivä. Matti ja Liisa jäivät odotushuoneeseen. Huoneessa oli 4 oranssia muovituolia, poissa päältä oleva televisio nurkassa, pieni pöytä vanhoilla lehdillä ja sairaalan oma tuoksu. Se puhdas ja epähenkilökohtainen tuoksu, jolle ei ole vertaansa missään muualla maailmassa. He istuivat. Liisa piti käsiään sylissään, katsoen ovea, josta Aino oli mennyt sisään. Matti istui kyynärpäät polvillaan, pää hieman alhaalla. Kumpikaan ei puhunut pitkään aikaan. Kaikki järjestyy, Liisa sanoi lopulta. Hän ei kysynyt, vaan vakuutti sillä rauhallisella vakaumuksella, jolla lapsi yhä uskoo, että asiat järjestyvät, kun niiden täytyy. Matti katsoi häntä. Järjestyy, hän sanoi. Liisa nojasi olkapäänsä isän käsivartta vasten. Matti kietoi kätensä tytön ympärille. He olivat niin molemmat valkoisessa valossa odotushuoneessa, kun ulkona aamu jo muuttui vähitellen aamuksi. Vauva syntyi klo 5:42 aamulla. Sairaanhoitaja tuli odotushuoneeseen väsyneellä, mutta aidolla hymyllä. Poika, hän sanoi. Molemmat voivat hyvin. Liisa sulki silmänsä sekunnin ajaksi, sitten avasi ja kääntyi isänsä puoleen. Tiesin, että se oli poika, hän sanoi. Matti naurahti. Lyhyt, hiljainen, mutta aito nauru. Sellainen nauru,
joka tulee, kun helpotus on liian suuri mahtuakseen hiljaisuuteen. Liisa hymyili hampaillaan. He päästivät sisään yhden kerrallaan. Matti meni ensin. Hän oli siellä lyhyen aikaa. Aino oli väsynyt. Vauva oli sängyn vieressä olevassa kehdossa. Kaikki oli hiljaa ja hyvin. Matti seisoi hetken ovella, katsoen molempia, eikä sanonut mitään. Ei tarvinnut. Kun hän tuli ulos, Liisa meni sisään. Tyttö käveli hitaasti sängyn reunalle, ikään kuin lattia voisi pitää ääntä. Aino makasi, silmät puoliksi kiinni, hiukset auki ja kosteat, väsymyksen pehmeä hymy kasvoillaan. Hei Aino, Liisa sanoi. Hei Liisa, Aino vastasi. Molemmat katsoivat kehtoa. Vauva oli kääritty sinivalkoraidalliseen kapaloon, kasvot punaisina ja rypistyneinä vastasyntyneen tapaan, silmät kiinni, pienet nyrkit koukussa leuan lähellä. Liisa katsoi häntä pitkään. Hänen kasvoillaan oli ilme, jota yksikään aikuinen ei pystyisi täysin kuvailemaan. Se oli ihailua, se oli hellyyttä, se oli se tietty asia, joka tapahtuu, kun joku näkee ensimmäistä kertaa jotain, jota oli kuvitellut pitkään ja huomaa, että todellisuus on enemmän kuin mielikuvitus pystyi saavuttamaan. Saanko ottaa syliin? Hän kuiskasi. Saat, Aino sanoi varovasti. Tue päätä. Liisa otti vauvan kahdella käsivarrellaan hitaasti, vaistomaisella varovaisuudella. Hän asetteli pään kyynärpään notkoon, samalla tavalla kuin sairaanhoitaja oli näyttänyt Ainolle, ja Aino oli opettanut hiljaa äänellään. Vauva ei herännyt, vain teki pienen liikkeen suullaan, pussasi, refleksin ja oli taas hiljaa. Liisa katsoi sitä pientä ja rypistynyttä kasvoa ja jokin asettui hänen sisällään tavalla, joka ei enää koskaan liikahtaisi. Mikä hänen nimensä tulee olemaan? Hän kysyi, ottamatta silmiään vauvasta. En vielä tiedä, Aino sanoi. Odotan, että näen hänen kasvonsa todella. Liisa katseli vielä jonkin aikaa. Hän näyttää Pekalta, hän sanoi kaiken vakavuuden kanssa. Aino naurahti pehmeästi. Pekalta, hän toisti testaten. Voisiko olla? Liisa katsoi häntä. Pekka on vahva nimi, tyttö selitti, mutta ei raskas, se on sellainen, joka kestää. Aino katsoi häntä sillä aikuisen katseella, joka on yllättynyt lapsesta, ei ylenkatseisesti, vaan aidosti, sellaisena, joka tunnistaa, että lapsi sanoi jotain totta. Pekka, Aino sanoi uudelleen, hyvä. Liisa käänsi katseensa vauvaan. Hei Pekka, hän sanoi hiljaa nukkuvalle kasvolle. Minä olen Liisa, meistä tulee ystäviä. He palasivat tilalle alkuiltapäivällä. Aino tuli etupenkillä, Pekka, sylissään kapaloon käärittynä. Liisa tuli takapenkillä, nojaten eteenpäin, pitäen silmällä vauvaa koko matkan, valmiina ilmoittamaan kaikesta, mikä ei näyttänyt oikealta, ikään kuin hän olisi yksityinen vartija. Matti ajoi hitaasti, tavallista hitaammin. Hän kiersi jokaisen soratien kuopan sillä tarkkaavaisuudella, jota hän ei yleensä osoittanut, valiten pehmeimmän linjan, jarruttaen aikaisemmin kuin tarvitsi. Kukaan ei kommentoinut tätä, mutta Aino tunsi sen. Kun he pysähtyivät pihapiirissä ja Matti sammutti moottorin, he olivat hetken hiljaa pakettiauton sisällä, he kolme ja Pekka nukkumassa sylissä. Tila oli siinä, aivan kuten aina. Laidun, eläinsuoja, kasvimaa, vino vanha kuusi, kuisti kahdella keinutuolilla, mutta se oli erilaista. Se oli sama paikka ja se oli täysin erilainen. Matti nousi ensin, meni avaamaan Ainon oven varovasti ja seisoi siinä, kun Aino laskeutui vauva sylissään, koskettamatta, pakottamatta, vain seisten vieressä tarvittaessa. Aino laskeutui hyvin. He menivät kuistille, he kolme ja nukkuva Pekka. Ensimmäiset päivät vauvan kanssa kotona olivat sekoitus väsymystä ja ihastusta. Pekka oli hiljainen vauva. Itki, kun tarvitsi. Imi, nukkui. Katsoi kattoon niillä vastasyntyneen silmillä, jotka eivät vielä tarkenna mihinkään, mutta näyttivät näkevän kaiken. Hänellä oli Ainon nenä ja suuret kädet vartalonsa kokoon nähden ja tuoksu, jota Liisa ei kyllästynyt haistamaan joka kerta, kun hän otti hänet syliinsä. Aino oli väsynyt. Sellainen väsymys, jolla ei ole oikotietä, joka menee ohi vain ajan ja unen avulla. Mutta hänessä oli keveyttä, jota ei ollut ennen asettumista, ikään kuin jokin, joka oli ollut pitkään ilmassa, olisi vihdoin laskeutunut. Liisa otti vastuuta, jota kukaan ei ollut pyytänyt. Hän haki vaippoja, lämmitti vettä, piti Pekkaa sylissään, kun Ainon piti syödä tai lepuuttaa käsiään. Hän oppi keinuttamaan oikeassa rytmissä. Hän oppi, että Pekka halusi olla kyljellään, kun hänellä oli koliikkia. Hän oppi, että korkealta alkava itku oli nälkää ja matalalta alkava itku epämukavuutta. Hän oppi, ikään kuin olisi syntynyt sitä varten,
Matti tarkkaili etäältä. Hän seisoi keittiön ovella, olohuoneen ovella, kuistin oven pieleen nojaten, ei koskaan asioiden keskipisteessä, aina reunalla, kuten hänellä oli tapana. Hän tarkkaili, ja se, mitä hän näki, sai jotain hänen sisällään, jonka hän oli oppinut vaientamaan muuttumaan vaikeammaksi vaientaa. Hän näki Liisan vauva sylissään, vakavana ja huolellisena, puhuen hiljaa Pekalle sillä äänellä, jota hän käytti vain hänelle. Hän näki Ainon hymyilevän tyttärelle hymyllä, joka ei ollut vain kiitollisuutta, vaan jotain syvempää, pysyvämpää. Hän näki kolmikon olohuoneen nurkassa, ja siinä kohtauksessa oli jotain, mikä teki kipeää ja ilahdutti samanaikaisesti. Molemmat asiat yhdessä, sekoittuneena tavalla, jota hän ei pystynyt erottamaan. Oli sunnuntai-iltapäivä, viikko syntymän jälkeen, kun se tapahtui. Liisa istui sohvalla Pekka sylissään. Aino oli vieressä, oikoen kapaloa, joka oli luiskahtanut. Molemmat olivat keskittyneinä vauvaan puhuen hiljaa, nauraen jostain, mitä Pekka oli tehnyt suullaan. Matti istui nurkan nojatuolissa, teeskennellen lukevansa taitettua laskua, jonka hän oli ottanut taskustaan. Hän ei lukenut. Hän katsoi kahta, naista ja tytärtä, jotka kumartuivat vauvan ylle, päät melkein kosketuksissa, olkapäät vastakkain. Ja sitten Liisa sanoi, nostamatta katsettaan Pekasta, sillä luonnollisuudella, jolla ajatellaan ääneen, äiti, pidä hänen päätään tästä, niin minä oikaisen kapalot. Hiljaisuus kesti alle sekunnin, mutta se oli täydellinen hiljaisuus. Aino seisoi paikallaan. Liisa ei ollut tajunnut, mitä oli sanonut. Hän oli kiireinen, oikoen kapaloa kahdella kädellä, kieli hieman ulkona keskittymisestä. Aino katsoi häntä, sitten katsoi Mattia. Matti oli laskenut laskunsa, katsoi tytärtään ilmeellä, jota hän ei pystynyt hallitsemaan. Ei ollut hallittavissa, ei ollut koulutusta, joka olisi auttanut siinä hetkessä. Hän oli mies, joka oli oppinut pidättelemään kaiken sisällään, joka oli viettänyt vuosia antamatta minkään tulvia yli ja joka sillä hetkellä oli täysin avuton. Liisa sai kapalot valmiiksi, kohotti kasvonsa, näki Ainon katsovan häntä, oli hiljaa sekunnin, sitten punastui, ei häpeästä, vaan siitä punasta, kun tajuaa sanoneensa ääneen jotain, joka oli elänyt vain sisällä. Minä, hän aloitti. Hyvä on, Aino sanoi. Ääni oli hiljainen. Hänessä oli jotain, joka pidätteli jotain hyvin suurta. Hyvä on, Liisa. Tyttö katsoi isäänsä. Matin silmät olivat kiiltävät. Hän käänsi katseensa nopeasti. Meni ikkunaan, laitumelle, minne tahansa ulos. Matti laittoi laskun takaisin taskuunsa, nousi. Tarkistan eläinsuojan, hän sanoi. Ääni oli hieman erilainen kuin tavallisesti. Hän meni takaovesta ulos. Liisa katsoi suljettua ovea. Sitten katsoi Ainoa. Aino piti Pekkaa sylissään, suuri ja lämmin käsi vauvan pienessä päässä, ja hänen poskellaan valui kyynel, jota hän ei pyyhkinyt pois. Hän oli niin kyynel, vauva ja hymy, joka yritti olla muuttumatta itkuksi. Aino, Liisa sanoi hiljaa. Olen kunnossa, Aino vastasi. Ääni vapisi, mutta oli vakaa. Minä en halunnut, tiedän, Aino sanoi, ja se oli kaunista siksi. Liisa katsoi häntä hetken, sitten nojasi päänsä Ainon olkapäähän. Aino sulki silmänsä. Pekka nukkui. Iltapäivä kului ulkona ikkunan takana, auringonlasku värjäsi laitumet kullankeltaiseksi ja vanha kuusi keinui kevyesti tuulessa. Eläinsuojassa Matti seisoi hetken kaukana ruokakaukalon vieressä, mikä ei liittynyt mihinkään tarkistamiseen. Hän nojasi molemmin käsin puuta vasten, pää alhaalla, hengittäen sanaa. Tytär oli sanonut sanan vahingossa, ja se sana oli osunut hänen rintaansa kuin vesi, joka löytää halkeaman, ei voimalla, ei väkivaltaisesti, vaan sillä pehmeällä sinnikkyydellä, jolla asiat, jotka tietävät pääsevänsä sisään, etenevät. Äiti, Liisa oli sanonut äiti Ainolle, ja maailma oli jatkanut pyörimistään. Aurinko oli pysynyt taivaalla, sonnit olivat pysyneet laitumella, tila oli pysynyt tilana. Ja hän oli siellä eläinsuojassa, silmät kosteina, yrittäen ymmärtää, miksi tuo sana oli avannut jotain hänen sisällään, mitä hän ei edes tiennyt olevan lukossa. Se ei ollut pettämistä. Hän mietti sitä jonkin aikaa, sanaa pettäminen, ja tarkasteli sitä joka puolelta, ikään kuin kääntäisi esinettä käsissään, nähdäkseen, oliko siinä osaa, jota hän ei ollut vielä katsonut. Se ei ollut pettämistä, se oli jatkoa, se oli Liisan kasvamista, elämän etenemistä, lapsen löytämistä maailman luonnollisimmalla tavalla siitä, mitä häneltä oli aina puuttunut, ja tämän tunnustamista sillä suodattamattomalla rehellisyydellä,
joka vain lapsilla on, Matti pysyi eläinsuojassa, kunnes aurinko alkoi laskea. Kun hän palasi taloon, hän astui takaovesta sisään, pesi kätensä ja meni olohuoneeseen. Liisa istui sohvalla Pekan kanssa. Vauva oli herännyt ja silmät olivat auki. Se vastasyntyneen katse, joka näyttää näkevän koko universumin eikä tiedä vielä mitään. Aino oli keittiössä. Hiljainen ääni jostain valmistumassa olevasta tuli avoimesta ovesta. Matti meni sohvalle ja istui tyttärensä viereen. Liisa katsoi häntä. Hän katsoi vauvaa. Pekka, hän sanoi, kokeilen nimeä ensimmäistä kertaa ääneen. Niin, Liisa vahvisti. Sopii, eikö? Sopii, hän sanoi. He olivat hetken hiljaa molemmat katsoen vauvaa, joka katsoi kattoon. Matti työnsi etusormensa Pekan pieneen käteen. Vauva sulki nyrkkinsä sormen ympärille, sen vanhan refleksin, joka vastasyntyneillä on automaattinen, mutta joka ei tunnu automaattiselta, kun se tapahtuu sinulle. Matti seisoi paikallaan, katsoi sitä pientä kättä, joka piti hänen sormeaan. Liisa katsoi isäänsä, ja hänen kasvoillaan oli sillä hetkellä jotain, jota hän oli säilyttänyt 10 vuotta tietämättä, että säilytti. Ilme lapsesta, joka näkee isänsä palaavan jostain kaukaa paikasta hänen sisällään, jonka hän oli aina tiennyt olevan olemassa, mutta jota hän ei ollut koskaan pystynyt saavuttamaan. Hän oli palaamassa hitaasti, omalla tavallaan, mutta oli. Sinä iltana, kun Pekka oli nukkunut ja Liisa mennyt nukkumaan, Aino ja Matti jäivät kuistille. Kuu oli täysi, suuri ja valkoinen, roikkui matalalla maaseudun taivaalla sillä anteliaisuudella, jolla maaseudun kuu valaisee laitumet ja katon ja vanhan kuusen, ikään kuin olisi toisenlainen päivä. He olivat hetken hiljaa. Sitten Matti sanoi. Hän ei ole koskaan kutsunut ketään niin. Aino oli hiljaa. Tiedän, hän sanoi lopulta. Se ei ollut tarkoituksellista, Matti sanoi. Se ei ollut syytös, se oli toteamus. Ei. Aino katsoi käsiään sylissään ja siksi se sattui oikealla tavalla. Matti katsoi valaistua laidunta. Hän pitää sinusta, hän sanoi. Minä pidän hänestä, Aino vastasi. Paljon hiljaisuutta. Aino, Matti sanoi. Tämä kääntyi. Matti katsoi häntä suoraan, kääntämättä katsettaan, riittävän kauan, jotta molemmat tiesivät, että se oli erilaista kuin kaikki muut kerrat. En osaa tätä kunnolla, hän sanoi. On kulunut aikaa, kun en ole osannut. Hän pysähtyi, mutta luulen, että yritän uudelleen. Aino katsoi häntä. Hänen silmissään oli kirkkautta, jota kuu ei aiheuttanut. En minäkään osaa, hän sanoi. Ja minäkin yritän. Molemmat olivat taas hiljaa, mutta se oli täyteläisin hiljaisuus, mitä tuo kuisti oli kokenut vuosiin. Kuu jatkoi taivaalla, laidun pysyi hiljaa ja molemmat keinutuolit keinusivat yhdessä samassa rytmissä, ikään kuin olisivat aina tienneet, että niin sen piti olla. Talvi saapui tilalle pakkasilla aamuisin ja sumulla keskipäivään asti. Pekka oli 2-kuukautinen. Hän oli kasvanut nopeasti, kuten vauvat kasvavat, mikä tuntuu mahdottomalta, kun elät arkea ja sitten katsot taaksepäin ja huomaat, että 3 viikkoa sitten sopinut kapalo ei enää mene kiinni. Hänellä oli pyöreät ja napakat posket hyvin ruokitun vauvan tapaan, tummat silmät, jotka alkoivat tarkentaa asioihin, ja hymy, joka oli ilmestynyt eräänä tiistajaamuna ja saanut Liisan huutamaan talon sisältä, kutsuen isää niin kiireellisesti, että tämä oli jättänyt kuokan, luullen, että jotain oli tapahtunut. Ei ollut, oli vain hymy. Mutta Matti oli ymmärtänyt saapuessaan ja nähdessään, mikä se oli, että Liisalla oli ollut syytä huutaa. Se oli sellaista, mistä piti ilmoittaa. Tila oli muuttunut sisältä ulospäin. Muutokset eivät olleet suuria. Ei ollut remonttia. Ei ollut ostettu mitään uutta. Ei ollut mitään erilaista, mitä ulkopuolinen voisi osoittaa ja sanoa. Ai, täällä on muuttunut. Se oli hienovaraisempaa. Se oli sellainen muutos, joka tapahtuu paikan ilmassa, ympäristön lämpötilassa, siinä, miltä huoneet näyttävät, kun astut sisään. Keittiön ikkunalla oli villikukkamaljakko, aina erilainen, aina se, minkä Aino oli löytänyt pellolta sinä viikkona. Joskus se oli pieni keltainen kukka, joskus se oli oksa punaisilla lehdillä alkusyksystä, joskus se oli vain rosmariininoksa, joka tuoksui koko iltapäivän. Olohuoneessa oli uusi peitto taitettuna sohvan käsinojalla. Aino oli virkannut sen iltaisin, kun Pekka nukkui aikaisin sinivalkoisella langalla, jonka hän oli löytänyt Matin äidin ompelukaapin pohjalta. Käytävällä oli Liisan piirustus pienessä kuvakehyksessä, jonka Aino oli laittanut seinälle pyytämättä, ruskea hevonen, jonka harja liehui tuulessa, tehty värikynillä,
jonka Liisa oli antanut Ainolle eräänä iltapäivänä seremonioitta, heittäen sen keittiön pöydälle sanoen tein tämän, jos rouva haluaa, selin kääntyneenä. Aino oli kehystänyt sen. Matti oli nähnyt sen seinällä eräänä päivänä eikä ollut sanonut mitään, mutta oli pyyhkäissyt sormella kehyksiä tavalla, joka ei ollut hajamielisyyttä. Rakkaus kasvoi niin kuin asiat kasvavat, kun kukaan ei pakota, kuten maissi, kuten juurekset, kuten kaikki, jolla on todellinen juuri, hitaasti maan alla, näkymättömänä jonkin aikaa. Ja sitten eräänä päivänä katsot, ja se on jo korkea, etkä edes tiedä milloin se muuttui siemenestä kasviksi. Ei ollut julistusta, ei ollut määriteltyä hetkeä, jolloin molemmat olivat päättäneet jotain. Oli aamiainen, jonne Matti oli alkanut tulla hieman hitaammin eläinsuojasta, ilman kiirettä tarttua kuokkaan heti sen jälkeen, pysyen vielä 5 minuuttia pöydässä, juoden kahvin loppuun sen sijaan, että joisi sen puoliksi ja lähtisi. Oli illat kuistilla, jotka pidentyivät, jotka saivat keskustelua hiljaisuuden lisäksi. Tarinoita hänen lapsuudestaan tilalla, tarinoita pienestä kaupungista, jossa Aino oli kasvanut. Pieniä ja merkityksettömiä asioita, joita ihmiset kertovat vain, kun he alkavat luottaa. Oli eräänä sunnuntai-iltapäivänä, kun satoi rankasti, ja molemmat olivat kuistilla katselemassa sadetta. Pekka nukkui sisällä, Liisa luki huoneessaan. Ja jossain vaiheessa he molemmat olivat nojanneet hieman, toinen toiseensa päin, huomaamatta, olkapäät melkein kosketuksissa, käsivarret samalla tuolin nojalla, eikä kumpikaan ollut vetäytynyt. Oli eräänä kylmänä aamuna, kun Aino oli tullut keittiöön ohuella hartiahuivilla, ja Matti oli ottanut takin, joka oli oven naulassa, paksun villatakin, joka oli ollut hänen ja joka oli liian suuri Ainolle, ja oli asettanut sen Ainon harteille sanomatta mitään, katsomatta hänen kasvoihinsa, palaten suoraan liedelle, jossa kahvi lämpeni. Aino oli seisonut paikallaan hetken takki harteillaan. Sitten hän oli jatkanut sitä, mitä oli tekemässä, mutta oli säilyttänyt sen. Sillä tavalla, jolla säilytetään asioita, jotka tiedetään tärkeiksi jo ennen kuin tiedät, mitä niillä tehdä. Liisa tarkkaili kaikkea tavalliseen tapaansa, mutta hän oli muuttanut sitä, mitä hän teki sillä, mitä hän tarkkaili. Ennen hän meni vanhaan kuuseen käsittelemään asioita. Nyt hän joskus meni vanhaan kuuseen vain siksi, että piti siellä olemisesta. Ei siksi, että hänen piti miettiä, vaan siksi, että se oli hänen paikkansa ja hän piti siitä paikasta. Se, mitä hän näki isän ja Ainon välillä, ei enää tarvinnut käsittelyä. Se oli asettunut hänen sisälleen rauhallisesti, kuten tuulen jälkeen laskeutuva pöly. Hän oli hyväksynyt sen, ei tavalla, joka vaati ponnistelua, vaan tavalla, joka vain tapahtui, kuten tapahtuu, kun asiat ovat oikein. Se, mitä hän tunsi Ainoa kohtaan, oli vaikea nimetä tarkasti, mutta siinä oli elementtejä, jotka hän tunnisti. Siinä oli se hellyys, jota tuntee jostakin, joka välittää sinusta. Siinä oli se ihailu, jota tuntee jostakin, joka on vahva hiljaisella tavalla. Siinä oli sen kiitollisuus, joka on saanut jotain, mitä ei edes tiennyt pyytävänsä. Ja siinä oli se asia, jonka hän oli sanonut ääneen tahtomattaan sinä sunnuntai-iltapäivänä, joka oli tullut ulos suusta ennen kuin meni pään läpi, paikasta, jossa totuudet ovat ennen kuin niistä tulee sanoja. Äiti. Hän oli miettinyt sitä paljon jälkeenpäin. Hän oli kiivennyt vanhaan kuuseen ja pitänyt sitä sanaa suussaan jonkin aikaa, kääntäen sitä puolelta toiselle, nähden mitä se painoi, nähden mitä se merkitsi. Ei ollut syyllisyyttä. Hän oli luullut, että olisi syyllisyyttä äitiä kohtaan, jota hän ei ollut koskaan tuntenut, laatikossa olevaa valokuvaa kohtaan, tarinaa kohtaan, joka oli ennen häntä, mutta ei ollut. Ehkä siksi, että laatikossa ollut äiti oli tarina ennen häntä ja Aino oli tarina nyt. Ja molemmat saattoivat olla olemassa yhdessä eri paikoissa, ilman että toinen pyyhkisi toista pois. Liisa oli laskeutunut vanhasta kuusesta tämä mielessään ja oli ollut kevyempi siitä lähtien. Oli toukokuun ilta, kun Matti vihdoin sanoi sanottavansa. Pekka oli nukkunut aikaisin, Liisakin. Talo oli hiljaa sillä hyvällä talviillan hiljaisuudella, kun kaikki ovat sisällä ja lämpimässä, ja tuuli pitää melua ulkona, pääsemättä sisään. Molemmat olivat kuistilla takeissaan. Halla oli laskeutunut. Sen kiiltoa näkyi laitumella olevassa ruohossa, kevyen valon heijastuessa keittiön ikkunasta. Aino, hän sanoi, kyllä. Hän oli hetken hiljaa. Aino odotti. Hän oli oppinut odottamaan sen ajan, jonka Matti tarvitsi päästäkseen asioihin. Se ei ollut epäselvyyttä. Se oli hänen tapansa varmistaa, että se, mitä hän aikoi sanoa, oli todella sitä, mitä hän halusi sanoa.
Tiedätkö mitä tapahtuu? Hän sanoi. Se ei ollut kysymys. Tiedän, Aino sanoi. Eikä se pelota sinua. Hän mietti. Pelottaa, Aino sanoi rehellisesti, mutta ei pahalla tavalla. Matti katsoi häntä. En ole helppo, hän sanoi. En ole koskaan ollut. Olen hiljainen. Olen itsepäinen. Vietän päivän pello, eikä minusta jää paljon jäljelle päivän päätteeksi. Tiedän millainen olet, Aino sanoi rauhallisesti, mikä ei ollut välinpitämättömyyttä. Se oli varmuutta, olen tiennyt kuukausia. Ja silti, Aino vahvisti. Matti katsoi häntä hetken, hänen kasvoillaan oli jotain, joka oli avautumassa. Ei yhtäkkiä, ei kerralla, vaan niin kuin asiat avautuvat, kun ne ovat olleet riittävän kauan kiinni, ja hetki on vihdoin tullut. Ilme, jonka Liisa oli kerran sanonut, ettei ollut koskaan kunnolla nähnyt isässään, jonka hän epäili olevan olemassa, mutta joka ei koskaan ilmestynyt kokonaan. Se ilmestyi nyt. En halua, että lähdet, hän sanoi yksinkertaisesti, suoraan, ilman koristeluja. Aino katsoi häntä. En halua lähteä. Hän sanoi, hiljaisuus. Sitten Matti ojensi kätensä. Suuri, kovettunut käsi, maata työttelevä miehen käsi, kämmen ylöspäin, tuolien välisen tilan puolivälissä. Aino katsoi kättä, asetti omansa päälle. Matti sulki sormensa. He olivat niin molemmat kuistilla, halla laitumella ja kylmä tuuli ja keittiön heikko valo, käsi kädessä hiljaa. Se ei ollut vähäistä, se oli ehkä täydellisin asia, mitä tuo kuisti oli säilyttänyt. Sitä seuranneet viikot olivat erilaisia, ei huomiota herättävällä tavalla. Ne olivat edelleen samoja maatilaviikkoja, samoine töineen, samoine rutiineineen, samalla auringolla. Mutta jokin oli muuttanut paikkaa heidän välissään ja tämä jokin muutti kaiken muun tapahtumista. Matti palasi eläinsuojasta ja pysähtyi joskus keittiöön ennen käsien pesua. Vain sekunniksi, vain nähdäkseen, mitä siellä sisällä tapahtui. Vain koska siellä sisällä oli jotain, mikä oli sen sekunnin arvoinen. Aino asetti hänen lautasensa pöytään ja joskus hänen kätensä pysyi hetken Matin olkapäällä ohittaessaan. Lyhyt, luonnollinen kosketus, sellainen, joka ei pyydä lupaa, koska sillä on jo lupa. Liisa näki kaiken ja teeskenteli, ettei nähnyt, mutta hänellä oli hymy, jonka hän piilotti huonosti, kun luuli olevansa yksin. Hymy, joka nousi sisältä paikasta, jossa olivat asiat, joita hän ei tiennyt haluavansa, melkein saaden ne. Pekka kasvoi. Hän oli 4 kuukauden ikäinen, kun hän alkoi nauraa todella. Ei se alussa ollut refleksihymy, vaan vauvan avoin nauru, joka ei häpeä mitään. Liisa oli huomannut, että Pekka nauroi, kun hän teki tietyn tyyppisen irvistyksen suullaan, kalasuun, ja oli viettänyt koko iltapäivän tekemällä tätä irvistystä hänelle toistuvasti, nauraen itsekin, kunnes Aino pyysi armoa, koska vatsa oli kipeä nauramisesta. Matti oli tullut sisään tuon iltapäivän puolivälissä, oli seisonut ovella katsoen 3. Liisa kalasuun kanssa. Pekka nauraen kaikki ikenet näkyvillä. Aino käsi vatsallaan nauramisesta. Matti oli pudistanut päätään, mutta oli seisonut ovella pidempään kuin tarvitsi nähdäkseen, mitä näki. Oli heinäkuun aamu, Pekka oli melkein 5 kuukauden ikäinen ja tila keskellä kuivaa talvea. Aino meni Matin luo kasvimaalle. Hän istutti uutta salaattia kyykyssä, kädet mullassa, lakki päässä auringon takia, joka jo lämmitti kylmälläkin. Aino tuli ja seisoi vieressä. Matti kohotti kasvonsa. Oli jotain erilaista siinä tavassa, jolla Aino seisoi. Erityinen hiljaisuus. Ei sen hiljaisuuden tapaan, jolla ei ole mitään sanottavaa, vaan sen hiljaisuuden tapaan, jolla on jotain suurta sanottavana ja joka valitsee miten. Matti, hän sanoi hei. Hän oli hiljaa sekunnin. Sitten minun täytyy kertoa sinulle jotain. Matti nousi hitaasti seisomaan, katsoi Ainoa. Ainon kasvoilla oli ilme, jota Matti ei osannut täysin nimetä. Siinä oli yllätystä, siinä oli iloa, siinä oli sekoitus suuria asioita, jotka eivät mahdu yhteen ilmeeseen. Mikä on? Matti kysyi. Aino katsoi häntä. Olen raskaana, hän sanoi. Hiljaisuus, joka tuli sen jälkeen, oli erilaista kuin kaikki muut hiljaisuudet. Matti seisoi paikallaan, katsoi Ainoa, hänen kasvojaan, hänen silmiään, jotka etsivät Matin silmiä kysymyksellä, jota Aino ei ollut sanonut ääneen, mutta joka oli siinä. Miten otat tämän vastaan? Mitä tämä tarkoittaa? Olemme edelleen hyvin. Matti oli hiljaa hetken, joka tuntui pitkältä, mutta ei ollut. Sitten hän hengitti syvään nenän kautta ja sanoi, kuinka pitkällä? Aino räpäytti silmiään. Hän oli varautunut useampiin kysymyksiin, pidempään hiljaisuuteen, pidempään aikaan.
Noin 6 viikkoa, hän sanoi. Matti nyökkäsi hitaasti, katsoi Ainoa vielä hetken. Jotain liikkui hänen kasvoillaan, se alitajuinen liike, jonka Aino oli oppinut lukemaan heidän yhdessä viettämiensä kuukausien aikana. Se ei ollut pelkoa, ei pakoa. Se oli mies, joka sai suuren uutisen ja löysi sille oikean paikan sisällään. Hän otti askeleen Ainoa kohti, asetti kätensä Ainon kasvoille, suuren käden, jonka rystysissä oli multaa, lämpimän aamuauringosta. Se on hyvin, hän sanoi. Ääni oli hiljainen, vakaa, kuten hänen äänensä oli, kun hän sanoi, mitä todella tunsi. Kaikki on hyvin. Aino sulki silmänsä sekunnin ajaksi. Kun hän avasi ne, kyynel valui, jota hän ei yrittänyt pidätellä. Matti piti kättään Ainon kasvoilla, kunnes kyynel valui ohi, sitten veti hänet lähelle. Halas, joka ei voinut olla muuta kuin todellinen halaus. Sellainen, joka ei teeskentele, sellainen, joka ei osaa valehdella. Aino painoi kasvonsa Matin rintaa vasten, ja Matti painoi leukansa Ainon päähän. Ja molemmat olivat niin hetken kasvimaalla, talviauringon ja vastat istutetun maan ja lintujen aidalla pitäessä meteliä. Siellä talossa, avoimesta keittiön ikkunasta kantautuvan äänen mukaan, saattoi kuulla Liisan puhuvan Pekalle sen lapsen äänen, joka muuttuu, kun se puhuu vauvalle, pehmeämmäksi, hauskemmaksi, täynnä hyvää mieltä. Matti kuuli, sulki silmänsä sekunnin ajaksi ja tunsi sanattomalla selkeydellä olevansa juuri siinä, missä hänen piti olla. Liisa sai tietää samana iltapäivänä. Aino oli kutsunut heidät molemmat olohuoneeseen lounaan jälkeen. Matti tiesi jo, Liisa ei vielä. Ja Aino oli sanonut sen samalla tavalla kuin Matille, yksinkertaisesti, suoraan, kiertelemättä. Liisa seisoi paikallaan sekunnin. Sitten hän katsoi isänsä. Isällä oli rauhallinen ilme. Hän voi hyvin. Hän voi enemmän kuin hyvin. Liisa palasi Ainon luo. Tuleeko se Pekan veli vai sisko? Hän kysyi. Veli tai sisko? Aino vahvisti. Ja minunkin, Liisa sanoi. Se ei ollut kysymys, se oli väite. Aino katsoi häntä. Kyllä, hän sanoi sinunkin. Liisa oli hetken hiljaa. Sitten hän nousi, meni Pekan luo, joka oli leikkikehässä olohuoneen nurkassa, kyykistyi hänen viereensä ja sanoi hyvin vakavasti vauvalle, joka katsoi häntä suurilla ja tarkkaavaisilla silmillä. Pekka, tulee vielä yksi, joudut jakamaan. Pekka avasi suunsa ikeni hymyyn. Hän nyökkäsi. Liisa ilmoitti aikuisille. Aino naurahti ääneen. Matti pudisti päätään ja olohuone täyttyi siitä hyvästä äänestä, joka on kasvavan perheen ääntä. Pelko ei saapunut kerralla, se saapui niin kuin todelliset pelot saapuvat. Hitaasti, salakavalasti, hyödyntäen rakoja. Se ei ollut hetki, se ei ollut säikähdys, se ei ollut uutinen, se oli kertymä, hiljainen summa, joka kasvoi kaiken alla, näkymättömänä, kun päivät olivat täynnä valoa, ilmestyen vain, kun talo nukkui ja Matti oli hereillä pimeässä. Se alkoi pienenä, eräänä iltana, 2 viikkoa raskauden tiedon jälkeen. Hän heräsi 3 aamulla ilman näkyvää syytä. Hän makasi silmät auki kattoon. Huone oli pimeä ja hiljainen. Tuuli puhalsi kevyesti ikkunaan. Tila piti tavallisia ääniä. Kaikki oli hyvin. Ja silti jokin puristi rinnassa. Hän kääntyi kyljelleen, sulki silmänsä, yritti nukkua, uni ei tullut. Sitten tuli yksinkertainen ajatus, suoraan, ilman varoitusta. Entä jos se tapahtuu uudelleen? Hän avasi silmänsä, pysähtyi. Ajatus oli siellä pimeän huoneen keskellä, suuri ja hiljainen, niin kuin vain pelot, joita yrittää olla ajattelematta, voivat olla kun ne vihdoin ilmestyvät. Entä jos se tapahtuu uudelleen? Se ei ollut ajatus, jonka hän oli rakentanut. Se oli ajatus, joka oli odottanut oikeaa hetkeä tulla sisään, odottanut, että onnellisuus kasvaisi riittävän suureksi, jotta sen viemä tila olisi myös riittävän suuri menetettäväksi. Koska se oli sitä, juuri sitä. Matti oli oppinut kovimmalla mahdollisella tavalla, että hyvät asiat voivat mennä pois, että nainen voi olla hyvin, ja sitten ei, että elämä voidaan rakentaa, ja sitten purkaa muutamassa tunnissa, jättäen jäljelle vain osan jatkamisesta tietämättä, miten. Hän oli oppinut tämän kerran, ja oli selvinnyt, koska hänellä ei ollut valinnanvaraa, koska hänellä oli Liisa, koska tila ei pysähtynyt, ja elämä ei pysähtynyt. Ja hän oli laittanut kaiken suljettuun laatikkoon ja työntänyt sen nurkkaan ja jatkanut matkaa. Mutta nyt laatikko oli taas auki. Nyt oli Aino, oli Pekka, oli vauva tulossa, joka oli puoliksi häntä. Oli Liisa, joka oli kutsunut Ainoa äidiksi, ja oli takki Ainon harteilla ja kädet kädessä kuistilla, ja kasvimaa istutettu uudella salaatilla.
Oli rakennettu elämä, ja rakennetut elämät voivat purkautua. Matti pysyi hereillä aamunkoittoon asti. Seuraavina päivinä hän oli hiljaisempi kuin tavallisesti. Se ei ollut sitä tavallista hiljaisuutta. Hänen hiljaisuudellaan oli tietty laatu, jonka Aino oli oppinut lukemaan, ja tämä oli erilaista. Se oli hiljaisuus, jonka alla oli jännitystä, miehen hiljaisuus, joka kantoi jotain, mitä ei ollut kantanut aiemmin. Aino huomasi, ei sanonut mitään, tarkkaili, antoi tilaa, odotti, että Matti tulisi paikalle, kun hän olisi valmis. Mutta päivät kuluivat, eikä Matti tullut. Hän jatkoi pellolla tavallista pidempään. Hän vastasi monosyllabeleilla illallispöydässä. Hän jatkoi kuistille illalla, mutta viipyi vähemmän aikaa. Nausmalla aikaisin ennen kuin Aino ilmestyi, menemällä sisälle ennen kuin keskustelu ehti tapahtua. Liisakin huomasi. Mutta Liisa tunsi isänsä eri tavalla kuin Aino. Hän tunsi hänen syklinsä, tiesi, milloin työntää ja milloin antaa olla. Ja se, mitä hän nyt näki, oli erilaista kuin aiemmat hiljaisuudet. Se oli syvempää. Se oli sitä tyyppiä, jonka hän oli nähnyt vain kerran, kun hän oli noin 6-vuotias ja oli kysynyt äidistään suoremmin kuin tavallisesti. Ja isä oli ollut sellainen päiviä. Liisa meni vanhaan kuuseen, oli siellä koko iltapäivän. Kun hän tuli alas, hän meni isänsä luo, joka korjasi varaston oven saranaa, yksinkertainen ruuvi ja ruuvimeisselityö, joka ei vaatinut tarkkaavaisuutta, mutta antoi tarpeeksi työtä pitääkseen kädet kiireisinä. Isä, hän sanoi, hei, oletko peloissasi? Matti pysäytti ruuvimeisselin, oli hiljaa hetken. Miksi sanot niin? Hän sanoi kääntymättä. Koska tunnen sinut, Liisa sanoi yksinkertaisesti, kiertelemättä. Matti seisoi paikallaan ruuvimeisseli kädessä, sarana puoliksi valmiina, ruuvi löysänä. Liisa seisoi hänen vieressään katsoen varastoa. Kun olin pieni, hän sanoi, opetit minua olemaan pelkäämättä käärmettä, muistatko? Matti oli hiljaa. Sanoit, että käärme hyökkää vain, kun se tuntee olevansa ahdingossa, että jos annat sille tilaa, se menee ohi. Hän pysähtyi, mutta sanoit myös, että on käärmeitä, jotka täytyy kohdata, että paikoillaan odottaminen, että se menee pois, ei auta. Matti katsoi Saranaa. Oletko 10 vuotta? Hän sanoi. Olen. Liisa nyökkäsi, mutta tiedän paljon. Hiljaisuus. Sitten hän asetti kätensä isän käsivarteen, pienen käden, jossa oli lämpöä etusormessa, hänen paitansa hihalle. Hän ei ole samanlainen, Liisa sanoi hiljaa. Aino ei ole samanlainen kuin äiti, eikä se ole paha asia, se on vain erilaista. Matti sulki silmänsä sekunnin ajaksi. Liisa, sinä menit kerran. Tiedän, minäkin menetin omalla tavallani. Hän pysähtyi, mutta emme menetä nyt. Nyt kaikki on täällä. Matti oli hiljaa. Ruuvimeisseli oli liikkumattomana kädessä. Liisa otti kätensä hänen käsivarrestaan. Viimeistele Sarana, isä, hän sanoi, se on narissut viikkoja, ja lähti, palaten kotiin sillä pienellä ja päättäväisellä askeleella, joka oli vain hänen. Matti seisoi paikallaan, katsellen varastoa jonkin aikaa, sitten otti ruuvimeisselin ja viimeisteli Saranan. Sinä iltana hän ei mennyt kuistille, vaan jäi illallisen jälkeen olohuoneeseen. Liisa oli vienyt Pekan huoneeseensa antamaan viimeisen maidon Ainon kanssa, ja hän oli jäänyt yksin olohuoneeseen ulkoa tulevan yön äänen ja nurkkapöydällä palavan lampun kanssa. Hän katsoi liekkiä hetken, sitten meni huoneeseensa, avasi yöpöydän laatikon, otti valokuvan esiin. Se oli pieni vanha valokuva, jonka reunat olivat hieman kellastuneet. Vaimo hymyili. Leveä hymy, sellainen, joka ei tiennyt, että häntä valokuvataan. Sellainen hymy, joka ihmisillä on, kun he ovat yksinkertaisesti onnellisia eivätkä ajattele sitä. Matti katsoi valokuvaa pitkään. Siinä oli kipua, aina oli ollut, mutta siinä oli myös jotain, mikä oli muuttunut siinä tavassa, jolla kipu ilmeni. Se ei ollut enää se terävä kipu ensimmäisiltä vuosilta, joka leikkasi. Se oli lempeämpi, pyöreämpi kipu, sellainen, joka jää, kun aika tekee sen, mitä aika tekee. Hän mietti, mitä Liisa oli sanonut. Hän ei ole samanlainen, eikä se ole paha asia. Ei ollut. Aino ei ollut samanlainen. Aino oli Aino. Erilainen melkein kaikessa, saapunut eri tavalla, eri tarinan kanssa, lapsi sylissään ja toinen tulossa, ja hiljainen voima, joka ei huutanut, mutta ei antanut periksi. Ja hän oli rakastunut Ainoon. Ei samalla tavalla, ei samasta syystä, mutta oli. Ja yrittää kieltää se olisi ollut valhe. Ja Matti oli monia asioita, mutta valehtelija itselleen, sitä hän oli luvannut olla ei koskaan. Hän oli rakastunut Ainoon ja pelkäsi menettävänsä.
Mutta pelko menettämisestä ei ollut syy olla saamatta sitä. Hän oli unohtanut. Hän oli säilyttänyt pelon niin hyvin, hän oli rakentanut niin vankkoja seiniä ympärilleen, että hän oli unohtanut, että menettämisen pelko ja rohkeus omistaa voivat olla olemassa yhdessä, että ei tarvinnut valita toista ja luopua toisesta. Hän saattoi pelätä ja jatkaa silti. Se oli sitä, mitä hän oli tehnyt Liisan kanssa. Loppujen lopuksi hän oli pelännyt joka päivä kaikilla tavoilla, joilla isä voi pelätä, ja hän oli jatkanut joka päivä silti. Hän oli herännyt peloissaan ja istuttanut pellon. Hän oli nukkunut peloissaan ja herännyt uudelleen. Tämä oli rohkeutta, ei pelon puuttumista, vaan jatkamista siitä huolimatta. Matti laittoi valokuvan takaisin laatikkoon varovasti. Hän katsoi suljettua laatikkoa hetken. En minä vaihda sinua, hän sanoi hiljaa kenellekään, joka siinä oli. Minä jatkan. Hän sulki laatikon, nousi ja meni kuistille. Aino oli siellä. Hän oli tullut ennen Mattia ensimmäistä kertaa. Hän istui tuolissaan hartiahuivi harteillaan ja teekuppi käsien välissä, katsellen pimeää laidunta. Matti tuli ovesta ja Aino käänsi kasvonsa häneen. Ei sanonut mitään, odotti. Matti meni tuoliin, istui, oli hetken katsellen samaa pimeyttä, jota Ainokin oli katsonut. Minä pelkäsin, hän sanoi. Tiedän, Aino vastasi. Se ei ollut sinusta, Matti sanoi. Se oli siitä, mitä voi tapahtua, mitä olen jo nähnyt tapahtuvan. Aino kuunteli hiljaa. Menetin hänet nopeasti, hän sanoi. Ääni oli hiljainen, mutta se tuli ulos, mikä oli jo erilaista kuin kaikki edelliset kerrat, jolloin hän oli yrittänyt lähestyä aihetta ja oli juuttunut ennen aloittamista. Yhtenä päivänä kaikki oli hyvin, toisena ei enää. Ja minulle jäi lapsi syliin, enkä tiennyt, miten pitää sitä kunnolla. Mutta sinä pidit, Aino sanoi. Pidin, Matti myönsi, mutta se maksoi. Maksoi tavalla, jolla en enää halua. Matti, anna minun lopettaa, hän sanoi. Aino oli hiljaa, Matti huokaisi syvään. Olin raukka näinä päivinä, hän sanoi. Pelkäsin ja menin pellolle, ikään kuin pelto ratkaisisi jotain. Hän kääntyi Ainoa kohti. Se ei ratkaise. Tiedän, ettei se ratkaise, mutta sitä minä osaan tehdä, kun en tiedä, mitä muuta tehdä. Aino katsoi häntä tarkkaavaisuudella, joka ei tuominnut, joka ei kiirehtinyt, joka vain kuunteli. Pelko ei mennyt pois, Matti sanoi. En tiedä, meneekö, mutta ymmärsin jotain tällä viikolla. Mitä? Matti katsoi Ainoa. Että pelko menettämisestä tarkoittaa, että on jotain menetettävää, hän sanoi. Ja että paikallaan pysyminen pelon takia on menettämistä ennen menettämistä. Aino oli hiljaa. Hänen silmänsä kiiltelivät sillä kiillolla, jonka Matti jo tunsi. Kiillolla, joka ilmestyi, kun hän piti jotain suurta sisällään. Minäkin pelkään, Aino sanoi lopulta. Matti katsoi häntä. Mitä? Hän kysyi. Olla liikaa, Aino sanoi. Tulla repun, vatsan kanssa, ilman mitään omaani, ja viedä liikaa tilaa. Hän katsoi käsiään kupissa. Joskus mietin, olinko liian raskas kannettavaksi. Matti oli hiljaa hetken sen jälkeen. Aino, hän nosti katseensa. Et saapunut raskaana, hän sanoi. Saavuit oikeaan aikaan. Aino katsoi häntä. Poskella valui kyynel, jota hän ei yrittänyt pidätellä. Hän oli oppinut tilan kuukausien aikana, että jotkut kyyneleet eivät ole heikkoutta, ne ovat vain totuutta, joka tapahtuu ulospäin. Matti ojensi kätensä. Aino asetti omansa päälle. Matti sulki sormensa samalla tavalla kuin oli tehnyt sinä toukokuun iltana, Hallan laitumella, mutta tällä kertaa tuossa puristuksessa oli enemmän. Siinä oli juuri käyty keskustelu. Siinä oli pelko, joka oli sanottu ääneen. Siinä oli kuukaudet yhdessä elämistä ja sisällä nukkuva vauva. Ja Pekka ja Liisa ja korjattu sarana ja villatakki ja villikukat keittiön ikkunalla. Kaikki tuo oli tuossa kädenpuristuksessa. En osaa antaa lupauksia siitä, mikä ei riipu minusta, hän sanoi. En osaa taata, mitä tulevaisuus tekee. Kukaan ei tiedä. Tiedän, Aino sanoi. Mutta mitä riippuu minusta? Matti jatkoi. Minä teen sen, minä takaan. Aino katsoi häntä pitkään. Tiedän, hän sanoi uudelleen. Ja tällä kertaa noissa kahdessa sanassa oli varmuus, joka ei tarvinnut mitään muuta. He olivat käsi kädessä kuistilla. Pimeä laidun oli hiljaa. Kuu oli ohut sinä iltana, valkoinen viipale taivaalla täynnä tähtiä. Sisältä, Pekan huoneesta, kuului vauvan unen hiljainen ääni, se pieni nenääni, jonka vauvat tekevät, ja joka on rauhallisin ääni, joka on olemassa. Matti huokaisi syvään, päästi ilman ulos, ja paino, joka oli ollut hänen rinnassaan viime päivinä, lähti ilman mukana. Ei kaikki, ei kerralla,
mutta tarpeeksi, jotta hän pystyi taas hengittämään kunnolla. Aino, hän sanoi jonkin ajan kuluttua. Kyllä, tämä vauva, joka on tulossa, hän sanoi, on minun lapseni. Aino katsoi häntä. On, hän sanoi. Sitten Matti sanoi sillä yksinkertaisella objektiivisuudella, jolla hän sanoi tärkeimmät asiat. Me kasvatamme hänet yhdessä, me kolme, sinä, minä ja Pekka, yhdessä Liisan kanssa. Aino oli hetken hiljaa, sitten me neljä, hän korjasi hiljaa sen kanssa, mikä on tulossa. Matti katsoi häntä ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, ehkä vuosiin, hymyili todella. Se ei ollut suuri hymy. Se oli sellainen hienovarainen suupielestä tuleva, jota joku häntä tuntematon ei ehkä edes huomaisi, mutta Aino tunsi hänet ja hän hymyili takaisin. Seuraavana aamuna Matti heräsi ennen aurinkoa, kuten aina, mutta tällä kertaa hän seisoi hetken sängyn reunalla ennen nausesmista. Ei painolla, ei viime viikkojen rinnan puristuksella, vain seisoi pimeässä huoneessa, kuunnellen taloa. Hän kuuli tuulen ulkona, kuuli Pekan pitävän pientä ääntä vieressä olevasta huoneesta. Hän kuuli hiljaisuuden käytävällä huoneiden välissä. Se oli täyden talon hiljaisuus. Hän nousi, veti saappaat jalkaansa, otti paitansa, ennen lähtöään. Pysähtyi huoneen ovella sekunnin, katsoi takaisin tyhjään sänkyyn, hiljaiseen huoneeseen, ikkunaan, joka alkoi vaalentua nurkasta. Hyvä on, hän ajatteli ja meni hoitamaan eläimiä. Liisa kuuli hänen saapuvan eläinsuojasta eri tavalla. Hän ei pystynyt selittämään, mikä oli erilaista. Se oli ehkä askel, tai ryhti, tai jotain hänen kasvoillaan, joka oli rennompi kuin viime päivinä. Mutta se oli erilaista. Hän oli kuistilla Pekka sylissään, kun Matti kulki ohi. Matti pysähtyi, katsoi molempia. Hyvää huomenta, hän sanoi. Hyvää huomenta, Liisa vastasi, tutkien isänsä kasvoja. Pekka piti pientä ääntä. Matti katsoi vauvaa hetken, sitten ojensi kätensä. Liisa antoi Pekan isälleen varovasti. Matti piti vauvaa, suuri käsi pienen pään alla, toinen käsi pienen vartalon ympärillä. Pekka katsoi häntä niillä tummilla silmillä, jotka vielä löysivät maailmaa. Matti katsoi poikaansa. Hänen kasvoillaan tapahtui jotain, jonka Liisa rekisteröi ja talletti. Ei käsiteltäväksi, ei analysoitavaksi, vain talletettavaksi, sillä tavalla, jolla säilytetään kauniita asioita, joita elämä tarjoaa, joskus varoittamatta. Hei Pekka, Matti sanoi hiljaa. Pekka hymyili ikenillään. Matti huokaisi syvään. Liisa katsoi molempia, käsivarret vapaina ensimmäistä kertaa sinä aamuna, pieni ja varma hymy suupielessään. Aino ilmestyi ovelle 3 kupillisen kahvin kanssa. Hän näki kohtauksen, seisoi hetken kynnyksellä, sitten meni heidän luokseen, jakoi kupit ja seisoi Matin vieressä, katsoen Pekkaa, joka katsoi isäänsä. He 4 olivat niin kuistilla jonkin aikaa, vauva, isä, tytär, nainen, auringon noustessa vaarojen takaa ja tilan herätessä ympärillä ja kahvin jäähtyessä kuppeihin, koska kukaan ei ollut kiirehtimässä minnekään. Se oli tavallinen aamu ja se oli samalla kaikki. Toinen vauva syntyi eräänä lokakuun aamuna. Soratien vieressä oleva vaahtera oli täydessä ruskan loistossa, sen voimakas keltainen, jota Suomen maaseutu tarjoaa syksyllä, ikään kuin se pyytäisi anteeksi edeltävää kuivaa kesää. Lehdet putoilivat hitaasti tuulessa ja peittivät soratien kuin odottamaton matto, joka oli kaunis silti. Aino oli herännyt supistuksiin ennen aamunkoittoa. Tällä kertaa hän kutsui Mattia odottamatta, yrittämättä ratkaista asiaa yksin, mittaamatta oliko aika vai ei. Hän vain koputti kahdesti huoneiden väliseen seinään. Yhdistelmä, jonka he olivat sopineet viikkoja aiemmin. Yksinkertainen, suora, ilman draamaa. Matti oli ylhäällä alle minuutissa. Tällä kertaa hänen kasvoillaan ei ollut kiirettä. Siinä oli tarkkaavaisuutta, siinä oli huolellisuutta,